Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Äärimmäisen loistavaa torstai-iltaa, rakkaat jääkiekkojännärit. Tänään se kaikki huipentuu, nimittäin pitkä runkosarja, se ollaan torvattu kohta lävitse. Tämän illan jälkeen meillä on selvillä 8 parasta joukkuetta, jotka etenevät sitten pudotuspeleihin, jotka alkavat ensi viikolla. Oskari, täytyy kyllä sanoa, että kun katsoo tämän päivän epistolaa, niin ei oikeastaan tämän paremmin runkosarja ECL:ssä, ei se voi päättyä. Kyllä. Mennään runkosarjan ihan viimeistä iltaa ja edelleen siellä hetken päästä, kun katsotaan sarjataulukko, niin nähdään enemmän noin marginaalit, niin tosi pienissä pistemäärissä niin kuin verrattain sitten noita askelmerkkejä, että ketkä pääsee pelaamaan paikasta aurinkoa, että hyvin mielenkiintoinen runkosarjan viimeinen iltama ees. Voitaisiin oikeastaan seuraavaksi katsoa hieman, että miltä näyttää tämän päivän tarjotin, mitä pelejä me tulemme seuraamaan tässä suorassa lähetyksessä. Tässä toki nämä kaikki pelit runkosarjan viimeiseltä kierrokselta. Siellä on mielenkiintoisia match-uppeja, isoja pelejä, muun muassa Zürich vastaan Jyväskylä. Siellä taistellaan isoista asioista. Pokers, jotka hekin ne mielellään tietysti tarvitsevat pisteitä, mä pelaan Philadelphia vastaan tänään 2 ottelua. Ne on tietysti vaikeita paikkoja, Oskari, vaikka Philadelphia on käytännössä jo varmistanut tuon runkosarjan piikkipaikan, niin mä en oikein usko, että he kuitenkaan nostavat jalkaa kaasulta. Pokers ei tuu niitä tarvitsemia pisteitä kyllä helpolla saamaan. Joo, Philadelphia tänään mun mielestä tekee jotain kokoonpanon muutoksia, tätä Twitter-keskustelua oikein tänään kyllä seurasin, ja Pokersilla tosiaan tilanne ihan siinä pudotuspeliviivan kannassa tällä hetkellä kiinni, ja Philadelphia on ollut todella vahva tällä kaudella runkosarjan voittoon porskuttaa, toistaiseksi ei yhtään suoraa tappiota, niin mä oon kyllä samaa mieltä, että varmasti tänään Eki ja kumppanit ei kyllä yhtään laske kaasupoljilta, että mennään kyllä tänään täysin loppuun asti. Suorassa lähetyksessä nähtävät ottelut tänään Kuns vastaan IQ, joka ensimmäisenä kello 9 pärähtää käyntiin hetken kuluttua. Savo Esports vastaan YMKA on tuo toinen kamppailu tänään tähän suoraan lähetykseen, ja se on varsinainen herkkupala, nimittäin joukkueet ovat samoissa pistemäärissä ennen viimeistä kierrosta. Siinäpä tämä ensimmäinen matchup, nimittäin IQ vastaan Kuns. Mielenkiintoista nähdä nämä kaksi joukkuetta vastakkain, nimittäin muistaa tuo viime kauden joukkuet pelasivat tuolla Pro-divisioonassa. Molemmat onnistuivat nousun hoitamaan. IQ voitti tuon finaalisarjan tuolloin lukemin 3-2, vai oliko 4-3, mutta yhden voiton marginaalilla tuo meni viimeiseen otteluun. Kuns kuitenkin karsintojen kautta onnistui ottamaan paikan elitessä. Molemmat ovat tällä hetkellä menossa pudotuspeleihin, Oskari. Ei mikään jätti yllätys, kun katsoo line-uppeja, erittäin taitavia kavereita, mutta siltikin nousien joukkueet 8 parhaan joukkoon. Isoja juttuja. Kyllä. Se on hyvä suoritus kyllä molemmilta joukkueilta, että jos myöskin tuota sarjataulukon pahnan pohjimmaista, kun vähän raapastaa, niin siellä on myöskin niin kuin sitten ollut vaikeampaa näillä joillain muilla nousien joukkueilla, mutta varsinkin Kuunsin menosta mä oon tykännyt, ollut aika paljon näissä ECL-lähetyksissä eetterissä niin sanotusti, niin olen tykännyt kyllä Kuunsin meiningistä, että mielenkiintoilla katsotaan, miten IQ tänään sitten vastaa Kuunsin haasteeseen. Siinä joukkueiden kokoonpanot tähän otteluun. Nieppi Laitinen, Santeri vastaavat IQ:n hyökkäyksestä. Make Axel sekä Niko puolestaan puolustavat. Tappu tolppien väliin. Mielenkiintoinen valinta tälle päivälle. Nimittäin sekä Pirka että Ramsi, kumpikaan ei tänään. En tiedä, ovatko pelikunnassa, mitä siellä on tapahtunut, mutta Tappu kuitenkin pelaa tänään IQ:n tolppien välissä tällaiseen peliin, tällaiseen iltaan. Erittäin sähköinen valinta. Pikku Roger Kriketsi, Jerkeli, Vipa sekä VP löytyy tuosta Gunsin lineupista. Ja Finkonna, mies tolppien väliin. Komea parta muuten kaverilla. Täytyy sanoa kyllä, että helpolla ei tule IQ, että tarvitsemme pisteitä tänään samaan. Gunsin tilanne on hyvä. Joukkue on varmistanut tuon pudotuspelipaikan, mutta mä siltikin niin uskalla veikata, että IQ joutuu tekemään kyllä aika paljon töitä. Kyllä, ja tuohon maalivahtitilanteeseen tosiaan eilen oli IQ jälleen virtuaalikaukaloissa, niin Pirtsa pelasi silloin maalin suulla, ja toi viimeinen peli 1-0 voitto ratkesi vasta ihan 5 sekuntia ennen varsinaisen pelien loppuun. Sieltä tuli sitten täys pistepotti, mutta tänään Tappu maalilla vastassa Finkonna, ja Konnahan on tänään torjunut tällä kaudella valtaosan noista Gunsen matseista.
Nyt sitten katsellaan hieman sentterivertailua nopeasti, niin päästään tuohon itse otteluun. Cricketsille 49 pinnaa tuossa keskikaistaleilla, aloitusprosentti lähestulkoon 52. Todella, todella vahvaa kautta Cricketsin pelaa tuossa kuusin keskustassa. Laitinen puolestaan tuosta IQn laitureiden välissä. 36 pinnaa tällä kaudella, 4 maalia ylivoimalla noista 17 on mies pystynyt tekemään. Erittäin taitava sentteri hänkin. Mennään seuraavaksi nopeasti vielä tuohon laiturivertailuun. Luonne winger matchup, Nieppi Santeri. IQlla sama viisikko pelannut koko kauden, siellä ei muutoksia ole pelaajistossa lainkaan tullut tuossa kauden aikana. 28 peliä, komia pistemääriä 35-40 molemmilla herroilla, mutta ei paljon kalpeille tuollakaan kuussin porukassa. Pikku Roker elämänsä ensimmäistä kautta pelaa elitessä, johtaa joukkueen pistepörssiä 52 paunaa. Aikamoinen statementti. Tauvan kantaa toi Pikku Roker johtaa oman joukkueen pistepörssiä. Paljon puhutaan Cricketsista, Jerkeleistä ja kumppaneista, mutta Pikku Roker on tullut ja näyttänyt kaikille ja 52 paunaa tähän sesonkin on kyllä kova suoritus. Jäätävän kova suoritus. Nopeasti vielä tuomaan puolustajan vertailu tähän. Makeaksen Niko puolustaa IQlla, kun sillä puolestaan Vipa sekä VP. 28 peliä kaikilla herroilla pelattuna tällä kaudella. Pistemäärät suurin piirtein samanlaiset, joten niissä ei mene sen kummempaa tässä vaiheessa. Oikeastaan mikä pistää silmään, niin Nikola ja Makeaksen on huomattavasti enemmän rangaistusminuutteja tämän kauden aikana. Eli se on semmoinen asia tietysti, kun katsoo kuusin tilannetta, niin rangaistuksiin ei mielellään tänään tarvitse toivottavasti IQ:nkaan turvautua, nimittäin kyllä siellä taitoa löytyy pistää kiekko reppuun. Make Axel on varmaan siistein nimimerkki, mitä löytyy tälläkin kaudella eliteessä. On Makee Akseli. Makee Akseli, vanha tuttu kuoma, mutta toi on hyvä pakkipari kanssa toi Kähkönen Särmä, että Kähkönen taitaa olla tämän sarjan nuorimpia pelaajia, mutta se ei kyllä kentällä näy. Ei näy kyllä. Siinä maalivahti vertailu tappu tosiaan tolppien väliin tänään. Ei statistiikkaa. Ja me katsoin tosiaan herran suorituksia aikaisemmin. Ja tietysti uralla ei ole mikään uusi naama kuitenkaan, mutta minun käsitykseni mukaan joku voi korjata. En ainakaan löytänyt mitään statistiikkoja maalivahti pelaamista tapun osalta. Eli Tapani Anttila, onko tämä nyt sitten Oskari ensimmäinen pelimiehellä tolppien väliin? Ja tämmöiseen paikkaan vielä. Jos näin on, niin kova paikkaa joutuu, että siellä on Goons vastassa, Jerkeli, Cricketsi, Pikku Roker, hyökkäyskolmikko tulee vastaan ja puolustukset tulee tulitukeen, että ainakin tämä maalivahti vertailu paperilla menee Konnalle mun papereissa, mutta katsotaan miten tappu suoriutuu. Niin, Finn Konnam, erittäin mielenkiintoinen kaveri tuolla tolppien välissä. Mies on siis, tietysti kun miettii miehen uraa, niin kyllähän Senior Paasikko on yksi NHL Kemerin legendoista. Ja se on niin sanottu tehtaan takuu mies. Se katsoo statistiikkaa, niin hyvin on mennyt tämäkin kausi. Kyllä. On pelannut Philadelphiassa muun muassa. Ja miehen kanssa on joskus tuoppostakin nostanut niin ihan tuommoinen samanlainen tuijotus tuolla parralla. Niin kyllä se on aikamoinen herrasmies myöskin tuolla pari käytävillä, mutta on legendastatuksen omaava maalivahti ja paljon vartijana kuin sen tolpien välissä tällä kaudella. Sotaan nopeasti vielä joukkueesta muutama tärppi ennen kuin lähdetään tuohon itse otteluun. Ensimmäisenä me napataan tuosta kiinni IQ:sta, eli tämän päivän ensimmäisen kappalon vieras joukkueesta. Tärkeitä pisteitä, tästä on pakko ottaa kiinni. Playoff-paikasta taistelee monta joukkuetta tällä hetkellä. Oliko niin, että 4 joukkuetta tuossa sarjataulukossa pisteen sisällä toisistaan? Ja IQ:lla on näistä 4 joukkueesta vähiten voittoja. Siellä on 5 jatkoaikatappiota, niistä jokaista on tullut piste. Joukkue tällä hetkellä 1 pisteen erolla jo siellä 6. Nämä on tärkeitä juttuja. Kyllä, jatkoaikatappiopisteet, niitä on tullut yllättävän paljon ja ne näkyy tällä hetkellä sarjataulukossa. Että vähän piirun verran tarkemmin, jos pystytty se jatkoaika sitten pelaamaan, niin olisi voinut ehkä muutama piste olla enemmänkin. Mutta tällä hetkellä ollaan missä ollaan, runkosarjan viimeinen peli, niin siinä mielessä menneisyyttä ei kannata katsoa, että nyt vaan tulevaisuus ratkaisee. Ei kannata katsoa. Ai kyllä, mä alku tähän kauteen, se oli kohtalaisen tahmea, mutta mä loppua kohden. Joukkue on pääasiassa voittanut näitä päävastustajia kovalla prosentilla. Muun muassa Savo Esports kaadettiin 2 kertaa laukausten laadusta, ennen kuin mennään tuohon kuusiin. Mulla on pakko ottaa kiinni. Ai kyllä, tehnyt sarjassa erittäin vähän maaleja verrattuna tuohon laukausten määrään. Jos otetaan jälleen kerran esimerkiksi yksi päävastustaja Savo Esports, jonka onnistui IQ 2 kertaa kaatamaan, niin Savo tarvii keskimäärin 4 vetoa per maali. IQ tarvitsee melkein 6, eli siinä laukausten laadussa on pienimuotoinen ero näiden joukkueiden välillä. Senior Paasi Kontum veskareista 3. eniten otteluita NHL Kemerin turnauksissa johtaa maalivahtien voittotilastoa, joten legenda. Häntä voidaan oikeastaan legendaksi jo tituleerata. Revanssi, se on tänään varmastikin kuussilla ainakin jollakin tavalla tapetilla. Jokaisen peli totta kai mennään normaalisti
ihan niin kuin mihin tahansa muuhunkin peliin, mutta tietyllä tavalla kuitenkin. Viime kaudella Pro-sarjan finaali, se meni IQlle. Nyt varmasti halutaan kuitenkin tietyllä lailla revanssi ottaa. Kyllä, kyllä. Että just tuo, mitä vähän puhuttiin ennen kuin laitettiin noita keypointseja, niin mainitsit just, että Pro-sarjassa ovat kohdanneet ja yhden maalin tai yhden voiton marginaalilla tuli se voitto, niin ihan varmasti semmoista pientä revanssihenkeä haetaan tähän runkosarjan viimeiseen iltaan. Kun kuvaruuto kertoo, niin aivan kohtapuoliin ollaan valmiita tuohon ensimmäiseen otteluun. Kaksi peliä siis pelataan ja sitten jokaista pelistä tietysti on tarjolla 2 pinnaa voittajalle. Jos jatkoille mennään, jatkoaika tappiosta tulee sitten myöskin 1 pinna, eli niin sanotusti NHL-tyylisellä pistelaskulla mennään. Nyt ollaan valmiita. Tätä ollaan odotettu. Runkosarjan viimeinen kierros. Oskari, mua jännittää. Gunsella on ollut vahvoja näin ensimmäisen erän startit ainakin näissä NHL Gamerin lähetyksissä. Saattaa olla draama ja rytinä heti alusta lähtien. Mielenkiintoista nähdä, miten sitten Guns lähtee. Taitaa olla heidän kotipelinsä, jos oikein ymmärrän. En mene ihan takuun. Se on siellä vähän molempia paitoja katsomassa, mutta kohta mennään. Kohta mennään, arvon katsojat. IQ tarvitsee pisteitä varmistaakseen pudotuspelipaikan, kun sillä puolestaan se paikka on jo pommin varma, joten siinä mielessä nyt katsellaan sitten, kun päästään tuohon ensimmäiseen erään, että kumpaan suuntaan tämä leikki loppujen lopuksi sitten lähteekään. Alhaalta ylöspäin pelaa siis Guns valkeissa paidoissa ja tummissa paidoissa puolestaan sitten IQ. Ainakaan meikäläisen suuntaan äänet eivät valitettavasti kuulu, mutta toivottavasti sinne lähetyksen suuntaan ainakin äänet myöskin tuolla pelikeneltämme kuuluvat normaaliin tahtiin. Se nyt ei haittaa, jos tänne päin ei ääniä kuulu. Avausmaali, se nyt tietysti on totta kai pitkässä juoksussa semmoinen juttu, Oskari, että mieluummin itse teet sen avausmaali kuin mitä annat kaverille. Ja nyt katsellaan sitten kummalla se ensimmäinen tavallaan kihaus sen tulee. Nimenomaan Kuus on ollut tosiaan vahva ja en ainakaan ite muista niissä lähetyksissä, missä Kuus on pelannut, että olisi joutunut heti ensimmäisen alkaiseksi takaajan asemaan, että se on ollut heillä oikeastaan sellainen tavaramerkki tässä tällä kaudella, että he ovat aloittaneet ottelut vahvasti ja nyt mennään vieras kaukalossa ja ainakin ensimmäinen hyökkäys rypistys tulee nimenomaan Kuusin toimesta. Ensimmäinen hyökkäys, siitä ei maalia tule. Niko ja Make Axel pallottelevat keskenään, sen jälkeen tulee ensimmäinen rynnistys IQ:lta. Se päättyy kuitenkin tähän erittäin hyvän Kuusin puolustukseen. Nopea vasta hyökkäys, oikea kaista pikki Jerkeli. Hänet viedään kirkkolla ja kiekko lavasta, sen jälkeen pikku Roger joukkueen paras maalintekijä, paras pistemies tähän mennessä. Ja nyt katsellaan sitten, kun se saa aika hyvän pidemmän paineen nyt luotua tuonne alueelle, mutta ei paljon väpätä IQ:lläkään. Nopeasti lähtee vasta hyökkäys. 6,5 minuuttia avauserää pelattu, eikä vieläkään maalia kumpaakaan suuntaan. Ja tavallaan kuitenkin tuollaiset 1000 taalan maalipaikat, ne ovat ehkä loistaneet poissaololla, vaikka pientä hierontaa ollut, mutta ei tässä oikeastaan hirveästi kerrottava vielä jälkipolville. Ihan varmasti myöskin niin kuin tässä, mitä pidemmälle tämä ottelu menee, niin on kuitenkin semmoista joukkueesta kyse, että pelataan niistä viimeisistä pudotuspelipaikoista, niin se on nyt peruspalikat, puhutaan siis maaliedusta pelaaminen ja näin poispäin, niin on molemmilla joukkueilla kyllä kunnossa. Mä veikkaan, että semmoisia helppoja maaleja ei kyllä näiden otteluparin aikana nähdä. Ei varmastikaan. Laitinen laidassa pyrkii pelaamaan kiekkoa maalin eteen. Se epäonnistuu. Sen jälkeen lähtee nopea vasta hyökkäyskin Ricketsiin, joka tunnetaan myöskin 1-1 kentiltä erittäin taitavana pelimiehenä. Sen jälkeen pikku Roger kiekkoa maalin. Näissä on aina. Oskari, me ollaan nähty niin monta kertaa, että kiekko kimpoaa vähän puoli tuurillakin. Sen jälkeen rysää jostain varusteista. Nämä on niin inhottavia kiekkoja, että kimpoaa sieltä maalin takaa maalin eteen. Ja laittaa lättyä maalille, niin se saattaa kimmottaa sieltä, mutta sieltä tulee sitten Viljo Kääkkösen piiska ja lukemat yhteen 0. No niin, heti kun ensimmäistä maalia tilaillaan tähän kamppailuun, niin sieltä se rävähtää ensimmäisen kerran. Piiska pamahtaa ja maalintekijänä vipakauden 8. maali puolustajan tontilta. 2 kertaa kaveri paukauttanut ylivoimalla kiekon reppuun ja nyt 8. maali tällä kaudella. Ja 6. tasakentällisi, miten se menee maaliin? Nyt täytyy sanoa kyllä, että nyt joutuu kyllä toppu kovaan kouluun ensimmäistä kertaa tolppien väliin. Koskaan minun käsittääkseni ja ensimmäinen kunnon veto tulee viivasta ja se menee alakulmaan. Nyt on sipuli kovassa paikassa kyllä tuossa. Päästiin puhumaan helpoista maaleista, mutta kyllä täällä on ainakin allekirjoittanut vähän facepalmassa, koska ilman maskia siniviivalta jäitä pitkin. Siis ihan varmasti tämä on niin kuin Kuusin puolta skoutattu, että siellä on nyt semmoinen kaveri, jolla saattaa vähän täristä siellä tolppien välistä. Nyt annetaan palaa vaan ja Vipa antaa palaa. Siellä nimittäin ei ollut Arttu ketään mailla eikä halmeilla niin kuin Kuusin puolta edes ohjaamassa. Se menee suoraan sisään, niin täältä osin kyllä aika halpamainen maali IQ:n kannalta.
Se on ehdottomasti näin, ja kun se jatkaa siitä, mihin jäätiin, seuraava moukku lähtee viivastamaan, sen laukoo VP. Se ei lopulta maaliin saakka mene, seuraava tilannetta rakennellaan, kiekko maalin takana, Järkeli pistää kriketsille, ja hyvin näkyy liikkuvan, kun sinne viisikköön, nyt IQ joutuu kunnolla puolustuskannalle, inhottava pomppu sinne maaliin, että nyt ottaa tappu kyllä, ottaa henkisesti jättimäisen torjunnan tuohon paikkaan. Hyvä torjunta tapulta, ja just niin kuin... Niin kuin oikeassa lätkässä ja varmasti pätee myöskin virtuaalikaukalossa, että kun päästään semmoisen vähän helpokon maaliin, niin tärkeintä ottaa sitten seuraava hyvä koppi ja saada siitä pelihumori takas päälle. Tapulta hyvä torjunta tähän hetkeen. No, se on todella tärkeä torjunta kyllä me ylipäätään tämän ottelun kannalta. Se on jättimäinen koppi, jonka mies pystyy tuosta ottamaan. Paitsi on vihelyssä, IQ rakentaa esimerkiksi kunnon maalipaikkaan. Pieni ruoska sinne maalin eteen, Paasi Konttuma, hänellä ei vapise. Ja nopeasti lähtee kunsa rakentamaan seuraavaa. Ensimmäinen 20 alkaa olemaan paketoitu pikkuhiljaa. Pari viimeistä minuuttia pelataan ja seuraava laukaus lähtee viivasta. Ja näissä on aina pieni riski, että jostain kimpoilee maaliin. Ja seuraavaa tilannetta tulee, siellä on Santeri maalin takana. Pyrkii kääntämään luukulle, mutta me ei mene perille ja seuraava pitkään haetaan kriketsi. Ja aivan viime tingassa Make Akseli on siinä paikalla ja kyllä tapahtui. Yksi maali ainoastaan ensimmäiseen erään, mutta tapahtumia on kyllä riittänyt. Tapahtumia on riittänyt ja keskervaltahan IQ on tällä kaudella tehnyt semmoinen muutaman desimaalin alle 2 maalia per peli. Että hirveästi niin kuin semmoista maalintekoa uhkaa ei joukkueella oikeastaan koko runkosarjan aikana ollut. Nyt on ensimmäinen 20 takana ja... Täytyy kyllä sanoa, Arttu, että tuolla kotiyleisön edessä niin ei kyllä hirveästi päässyt tekopaikoille. Kyllä siellä Kähkönen, Särmä, etunenässä puolustelta omaa maali edustaa hyvin. Konna oikeastaan vailla töitä. Kähkösen Viljom, toistaiseksi ainoa maali tähän kamppailuun, millä tavalla se tulee. Viivasta lähtee niin sanottu krokilasin korkuinen ja se pamahtaa tuonne ala Elmeriin. Tällä maalilla kun se johtaa 1-0 ja IQ tarvitsee niitä pisteitä. Korostan vielä, vaikka tällä hetkellä näyttää tilanne kohtalaisen hyvältä, niin se on kuitenkin se fakta, että jos haluat hengittää pikkaisen vapaammin, niin et halua jäädä siihen 31 paunaan. Nimittäin sieltä takaa on tulossa Savo Esports ja sieltä on tulossa YMKA, sieltä on tulossa vaikka ketä, joten tää on kyllä ajetta, mikä lopetus saadaan tälle kaudelle. Ja niin kuin sanottu, niin Savo Esports vastaan YMKA Esports ja pelaa sitten 22.15 ja Pokers puolestaan ottaa yhteen Philadelphian kanssa. Ja oliko niin, että tuo sarja pelataan kello 22, eli siinäkin tavallaan saadaan jännitteen, varsinkin jos IQ jää. Nyt tietysti mennään asioiden edelle, mutta jos IQ jää nollille tästä ottelusarjasta, niin kyllä siellä pureskellaan kynsiä ja tosi herkullinen tämä runkosarjan loppu, että myöskin niin kun pyydän myöskin siellä chatin puolella aktiivista otetta, että jos tietää aina, miten siellä muissa virtuaalikaukalossa pelataan, niin ehdottomasti chattiin vaan, niin ehkä Arttu tai joku muu kerkee ottaa sitä koppia. Itellä nyt ei tämä tietotekniikka riitä. Mä keskityn tähän peliin. Mä en kerkee chattiin seuraamaan. Mä pelkään, että mun kone tiltaa, jos mä laitan Twitchin tähän taustalle vielä. Mutta ehdottomasti aktiivisuutta sinne suuntaan, niin tiedetään, miten myöskin muissa peleissä on tapahtunut. Koska niin isoista pisteistä tänään pelataan kyllä NHL Gamerin puolella. Jättimäisistä pisteistä ja seuraava pomppukiekko maalille. Tämä ottaa tappu kiinni ja alkaa pikkuhiljaa heräämään tähän päivään. Yksi ilmainen maali annettiin, mutta onko se ratkaiseva? Sen meille vajaat 2 seuraavaa erää kertovat. Pokers 30 pistettä, YMKA 30 pistettä, Savo Esports myöskin 30 pistettä ja IQ. Nenä on juuri pinnan yläpuolella 31 pisteellä. Ja tosiaan kuusi tilanne on se, että käytännössä ei ole mahdollisuuksia tuonne 4 parhaan joukkoon kotietuun, vaan todennäköinen vastustaja tuonne pudotuspeleihin on Färjestad tuolta Ruotsin maalta, mutta ei mennä sinne pidemmälle, kun viimeistä kierrosta pelataan totta kai muidenkin otteluiden osalta. Ja niitä varmasti, niin kuin Oskari sanoi, seurataan tämän illan aikana erittäin tiiviisti. Järkelin kautta rakentaa kuun seuraava kriketsi kiekko loisto syöttö. Sen jälkeen kiekossa pikku Roker. Sieltä syöttämään maalin kulmalle tuosta ei kriketsin jatko kuitenkaan onnistu, joten uutta vauhtia hakee IQ tällä hetkellä. Taas tullaan ja vauhtia riittää kuin Montsassa. Taas tullaan vasentakaistaa sisään loistava jättä toiseen aaltoon. Ja hirmuinen pommi ja Paasi Konttu kokenut konkaritolppien välissä liimaa tämän kiekon 1-0 edelleenkin. Täysin identtinen tilanne, että oikeastaan samalta sijoilta lähti toi veto, mistä pystyy toi Gunssin puolustaja pelaaja VP iskemään maalin, mutta Finkonna näyttää, miksi on sitten enemmän kilometrejä takana tuo tolppien välissä, että tuo tilanne piti torjua ja myöskin torjuta ennen kaikkea liimataan kiekko haltuun, niin. Mutta hyvin tuli kuitenkin siinä tilanteessa IQ-alueelle, tultiin hyvällä vauhdilla laidasta sisään, tätä tarvitaan myöskin kotijoukkueet lisää.
nyt tarvitaan tulosta, nimittäin yksi maali ollaan perässä. Se maali pitää jostain pystyä taikomaan ja taikinoimaan. Niin kuin käytiin ottanut alussa lävitse, niin laukauksia tarvitsee IQ. Yhtä maalia kohden todella paljon verrattuna päävastustajiin, kun seuraava pomppuu. Maalin takana hokkoo happea tällä hetkellä. Santerimme nousee sen jälkeen enää takaisin tosi toimiin. Ja vieläkään yhtään rangaistusta ei kummallekaan joukkueelle ole tämän kamppailun aikana vihelletty, joten siinä mielessä on ollut erittäin siisti ja puhdas peli tähän saakka. Krikensi tulee sieltä neljän pelaajan keskeltä, ja kun ehdin tuossa sanomaan, niin Jerkeli lähtee 2 minuutin jäähylle. Hyökkäyspään kampitus kakkonen. Nämä on juttuja, joita ei vaan yksinkertaisesti saa tulla. Näitä on tullut Kuunsilla kyllä tällä kaudella, että kuten todettu, on ollut paljon näissä NHL Gamerin lähetyksissä mukana, ja aika paljon muutenkin ollaan nähty tällä kaudella runkosarjassa mutta erikoistilanteita, mutta Goons myöskin on sortunut jäähyilyyn, ja sitten kun Arttu mennään niin pudotuspelejä kohti, ja sieltä tulee sitten, ei mennä myöskään täälläkään päässä asioiden edelle, mutta jos mietitään, että sieltä tulee sitten Filaa tai Havua tai näitä kovempia vastaan, niin sä et saa kyllä hyökkäyspäässä antaa vastustajalle mahdollisuutta 2-minuuttisella ylivoimalla, että siinä mielessä Jerkeliltä huolimatonta peliä, nyt on IQlla paikka hommaa tasoittaa. On loistava paikka ja hyvin tuntuu YV pyörivän. Finkon ottaa siinä aikaisemmin yhden torjunnan. Sen jälkeen lähdetään avaamaan pikkurokeria päin. Paitsi on päällä ja se paitsi myöskin liputetaan tästä. 9,5 minuuttia ottanut toista erää pelaamatta. Ja 1-0 johtaa Kuns edelleenkin Viban viivalaukauksella. Ai että, ja ylipäätään miettii Vibankin kautta, niin pakko on kyllä sanoa. Ensimmäistä kautta on tämäkin kaveri elitessä pelaa. Ja siellä on kuitenkin paukutettu jo 8 maalia tuota pakin paikalta. Ja se on kuitenkin semmoinen lukema, mihin ei ihan jokainen puolustaja kuitenkaan pääse. Nimenomaan näin, ja tosiaan niin nuoresta pelaajasta on kyse. Jos muistan oikein, niin taitaa olla juurikin 2008. Tai en kyllä mennyt sanomaan, että minä vuonna kaveri on syntynyt, mutta nuoresta pelaajasta on kyse, sen tiedän. Ja myöskin tarina siinä mielessä on hieno, että siellä on isä muun muassa taustavaikuttajana siellä, että siellä seurataan, miten poika pelaa. Ja ymmärtääkseni myöskin oma isä osaa pelata myöskin tätä EASHL-kiekkoa, niin siinä mielessä perheessä tämä virtuaalilätkä on isossa osassa, niin hieno tarina myöskin niin kuin pelimiehen taustoilla. Ja kyllä varmasti tuollaisen viime vuoden jälkeen Isukki on pojastaan ylpeä. Seuraava veto, jonka Finkonna jälleen kerran liimaa, ja Konallekin alkaa kertymään torjuntoja tässä ottelussa, mutta tuo asia, mistä nyt ollaan sanottu jo 1000 kertaa, IQ tarvitsee laadukkaampia laukauksia. Se on vain yksinkertainen fakta. Pelkästään vetämällä maalia kohden ei niitä maaleja tule, varsinkin silloin, kun vastassa on laadukas maalivahti, niin kuin nytkin on. Finkonna erittäin laadukas kassari edelleenkin, vaikka kokemusta löytyy vaikka kuinka paljon, ja pelejä on alla satoja kappaleita NHL Gamerin turnauksissa, ja taas tullaan! Nyt on IQ:lla seuraava paikka, joka lopulta kuitenkin se hyytyy käsiin. 3-2 tästä Krikensi, ja pikkaisen menee vaikeaksi, ja tämän IQ puolustaa 4 minuuttia toista erää jäljellä. 1-0! Mitä pidemmälle mennään, Heidi? Kyllä tässä alkaa IQ:lla pikkuhiljaa kravatteja kiristää. Äskeisessä hetkessä nähtiin toi pieni orastava paikka, mikä meinasi tulla sinne IQ:lle, mutta erinomaisesti aggressiivisella mailla pelaamisella Vipa taisi olla tilanteessa viimeisenä lukkona sitten ja tyrehdytti tältä osin IQ-hyökkäyksen, mutta nyt on sitten lähellä, kun siellä tehdään sirkusliikkeitä suorastaan sitten tapun toimesta, mutta kohta mennään 3. erää kohti, 2 minuuttia vielä jäljellä, mutta edelleen tiukasti 1-0. Tapulta niin sanottu tuulimylly tuohon paikkaan, voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Aloitus voittamaan, se on iso sellainen, ja mikä torjunta, eletön! Ja nämä ovat niitä gamesavereita, mutta seuraava tilanne kun tulee, niin sitä ei kaveri enää kiinni saa. Jälleen kerran laukaus kopsahtaa sinne alakulmaan, ja se on VP, pakit ottavat roolia. Me Kunsin joukkueesta, ja peli on 2-0, veto lähtee, se menee yllä. Tämä paikka on aivan sinne alakulmaan, tuokin tuosta kilahtaa, peli on 2-0. Ja vaikka tappu on tässä nyt ottanut pari kappaletta isoja torjuntoja, tämä veto, se yllättää taas. Se oli aika yllättävä veto. Hyvä save oli tuota edeltävä tilanne, iso poikkari, mistä päästiin laukumaan. Oikeastaan tässä ottelussa tuommoinen ensimmäinen iso poikkari, mistä päästiin yrittämään. Se torjuttiin hyvin, mutta sitten vähän kyllä hukkuu miehet IQ:lla omalla alueella. Tuosta maalin takaa tulee toi syöttö tuohon maalin eteen, ja veto ei ole mitenkään kova eikä tarkka, se lähtee jäitä pitkin kuitenkin kämmen puolelta, että ehkä olisi voinut olla torjuttavissa, mutta ihan samanlaista jääsuihkua en laita tapun niskaan tästä toista maalista, mitä laitoin ensimmäisestä maalista.
Pitää täysin paikkansa. Mä maalinteko sektorilta tuo VP-laukaus tulee. Se on miehelle kauden kolmas osuma ja tulee kyllä tärkeään paikkaan. Jälleen tulee Kunsi ja kolmatta maalia ei kyllä kärsi enää antaa. Nyt tullaan jälleen kerran puolustajien toimesta. Vipoi! Mikä pomppu jälleen sinne kohti yläkulmaa. Se menee kuitenkin hiuksen hienosti johon maalin. Ja näin ollen tilanne 2-0 kahden pelatun erän jälkeen. IQ on saanut vetoja kohti maalia, mutta mä siinä on mies, joka on masentanut IQ-joukkueen kerta toisensa jälkeen. Viiksivallo painaa viivasta ja hyvin kyllä, hyvin Finkonna liimaa nämä kiekot. Yksi asia totta kai, mikä vaikuttaa paljon. Miten paljon annetaan niitä reboundeja, koska aika usein kuitenkin tuonne maalinedus hässäkin jälkeen niitä kiekkoja saadaan ladattua ja putattua maaliin. Mutta niin kuin tästä näkyy, niin aika monta kertaa kiekko jää varusteisiin. Juuri näin. EA Sportsin kansainvälinen ohjaaja ottaa hyvin highlightseja tähän erän loppuun. Parikin tuommoista viivamoukkoa, mistä sitten Konna kerta toisen jälkeen kiekon liimaa, niitä irtikiekkoja ei tuu siihen, mutta Kuusin kannalta tämä on ihan tervetullut juttu, että pakit onnistuu. Justiin esimerkiksi äsken nähtiin toi VP:n 2-0 maali, niin vasta kolmas maali tällä kaudella. Siinä mielessä hyökkäjien ei kannata niinku miettiä sitä, että he olisivat olleet tällä kaudella tehottomia, vaan nyt kun mennään pudotuspelejä kohti Kuusin kannalta, toivottavasti sinne sitten mennään, niin siinä mielessä ratkaisijat löytyy leveltä rintamalta. Koko viisikko kykenee maalintekoon ja nyt tässä ottelussa toistaiseksi molemmat puolustajat onnistuneet maalinteossa. Ja tässä niin kuin nähdään, niin semmoinen parikymmentä, 30 senttiä jääpinnasta tuo laukaus on, eli ei se ihan jäänuolinen kuitenkaan ollut tuo toinen maali, mikä tuli, mutta yhtä kaikki melkoisen trafiikin takaa se veto lähtee ja näin ollen tappu yllätetty toisen kerran 2-0 taululla. IQ tarvitsee nyt sitten laadukkaita maalipaikkoja. Kuusi vetoa tähän mennessä kohti maalia. Ei vielä tulosta, eikä tule tulosta tästäkään. Nimittäin paitsi on vihellys päättää tämän hyökkäyksen. Ensimmäinen minuutti kohtaamme ottelun kolmannesta erästä on pelattu. Ei ole hirveästi ollut erikoistilanteitakaan, nimittäin ainoastaan yksi rangaistus tämän kamppailun aikana. Jergelin ottama hyökkäys pään 2-minuuttinen. Tällä kaudella Jergeli tosiaan ottanut ennen tätä iltaa 2-2-minuuttista 1-5, joten siinä mielessä ei tämäkään kaveri hirveästi ole jäähyllyt tämän kauden aikana. Joten ei sen suhteen ei kannata pistää päätä poskaan. Paasi Kontoo, damer o herrar, ladies and playboys. Aikamoisen iso torjunta muuten tuohon paikkaan. Aika kovalla sykkeellä tulee IQ tuohon tilanteeseen ja kova trafiikki siinä maaliedustalla, mutta Paasi Kontu pitää itsensä jään pinnassa, tekee itsensä isoksi ja torjuu tämänkin ja tärkeitä torjuntoja. 2-0 tilanne, niin se ei ole mikään, se on se kaikista pahin mahdollinen johto, näin on Petter Kotilainen sanonut tuolla salibändin puolella, mutta. Tämä on ihan täyttä paskaa, siis jokainen voi kyllä sanoa sen verran, että mieluummin, että 2-0 niin kuin johdossa kuin 2-0 tappiolla. Kyllä, mutta ennen kaikkea Paasi Kontu pitää joukkuetta tässä tilanteessa mukana, edelleen nolla pysyy selän takana. Rava Häsmäkkää lopulta tuonne IQ-maalille. Se ei tuota tulosta, vaan vastahyökkäys lähtee, mutta hyvin pitää kun se joukkueen pelaajiston tuolla kiekon alapuolella. Tähän ei ylivoimahyökkäys tämä IQ lopulta saa rakennettu, mutta melkoinen sirkus on käynnissä siniviivojen välissä tällä hetkellä. Sen jälkeen lähtee liikkeelle lopulta nieppikiekon kanssa. Pakisto pyrkii auttamaan, ei tule tulosta tästäkään. Kriketsimme tiputtaa lopulta omaan päätylautaan. 7 minuuttia ei ole pelattu ottelun päätös erään, joten pelimiesti kympille mennään hetken kuluttua. Nyt paattaa sitten puolestaan Kriketsi loistavasti oikea kaista ja hankkii siitä ylivoiman. Nyt voidaan sanoa kyllä IQ kannalta, että tämä on kyllä pakko tappoa, jos meidän tänään ensimmäisessä pelissä tapella pisteistä. Tämä on pakko tappoa ja sitten jos tästä mennään peliminuuttia, vähän 2 minuuttia. 2 minuuttia, jos tämä tapetaan, sitten lähtee pelimiesten kymppi liikkeelle ja pitää kyllä nostaa se kytkin viimeistään sitten siitä kaasupolkimien vierestä pois, koska IQ alkaa sitten aika loppumaan kesken, mutta tämä alivoima pitää kyllä IQn kannalta sitten hoitaa. Nytkin pommia tilattumaan Oskarin toimesta ja nyt katsellaan sitten, että minkälaista räjähdystä tulee. Tulee tämän YVn aikana, niin siinä on paikka purkaa, mutta liian hyvin tullaan. Iholla seuraava tilanne tappu peittää tuon alakulman. Kriketsi kiekkoon alueen kulmassa, sen jälkeen odottaa VP siellä viivassa. Lähteekö kokeilemaan jopa haupitsia tuolta, ei ainakaan vielä. Jälleen kerran Kriketsi maalin takana kiekkoon, maalin edustalla odottelee pikku Roker. Ja veto kohti etu yläkulmaa, ei mene kohti maalia, mutta mitä tapahtuu? Seuraava jäähy tulos. Ei tule maalia, mutta tulee jäähy ja nyt on iso aloitus. Tämä aloitus, se on pakko pystyä ottamaan IQ kannalta. Santeri aloittaja paikalla ja ottaa sen aloituksen. Nyt on todella iso aloitusvoitto. Kyllä, että Kriketsiltä oli hyvä painetta äsken tuossa, että lähti hakemaan semmoista suoraa ovelaan ratkaisua etu yläseen. Meni tällä kertaa keittiön puolelle, mutta paineen seurauksena vielä ylivoima jatkuu 5-4 vastaan 5-3 selvitetty.
Minuutti on ylivoima vielä jäljellä, uutta vauhtia haetaan oman maalin takaa. Kiekko nappaa kyytiin Pikku Roger, joukkueen ykköspistemies. Kadottaa kiekko keskialueella, sen katkaisee Santeri ja toimittaa välittömästi paluu postissa toiseen päätyyn. Puolisen minuuttia vielä YV:tä jäljellä ja yhteen hyökkäykseen on Kunssilla vielä aikaa. On mahdollisuus tappaa tämä peli lopullisesti. 3-0 olisi jo liikaa, loistava tilanne, mutta mikä reagoiti tuohon paikkaan? Estä sentään, mikä niitti suoraan vasta palloon, ja tästähän se meidän hauskuus vasta alkaa. Seuraava rangaistus tulossa, se on tulossa Kunssin joukkueelle, joten vielä tässä näköjään saadaan mylly aikaiseksi. 8 minuuttia ottelun jäljellä, kiekko on tällä hetkellä Niepillä maalin takana, joka menettää. Siinä oli jälleen kerran tilanteita, Laitinen, Nieppi, Santeri, kolmikko. Ja nyt sitten, Jerkeli toisen kerran istumaan 2 minuutin jäähyä, ja semmoinen klassinen sanota IQ-kannalta, että tästä olisi melkein pakko tehdä. Nyt hierotaan käsiä kyllä täällä päässä, täällä Seinäjoella, että nyt olisi kyllä kiva laittaa kavennusmaali tähän, niin saataisiin aika kiva loppu tähän, mutta se vaatii nyt erikoistilanne osaamista sitten IQ:n kannalta, ja kotiyleisö kannustaa raivoisasti, pistääkö sitten lukemat 2-1, koska sen jälkeen sitten on saattu vielä reilut 5 minuuttia jäljellä, lähdetään katsomaan. Kunssin alivoima tällä kaudella ollut koko sarjan heikointa, joten siinä mielessä tässä on IQ:lla kyllä hyvät eväät tämän homman kaventamiseen, ylivoimaa 1:20 jäljellä. Ja nyt sitten Kriketsi isoon aloitukseen Laitista vastaan. Laitisillakin 17 pommia tehtynä tälle kaudelle, 100 aloitusvoittoja. Nyt katsellaan sitten seuraava toimitus maalille. Jälleen Pinkonna peittää tämän, mutta mylly jatkuu. Nieppi kiekkoon, korjaa Santerin. Santeri syöttö sen maalin eteen ja pikkaisen liian pieneksi kyllä menee. Ja Kunss hoitaa tämä ja yhteen rynnistykseen vielä aikaa. 6 minuuttia erää ja ottelua jäljellä. Ja maali on tästä kyllä melkein pakko tehdä. 0.5 minuuttia yvetä jäljellä. Ja Nieppi paattaa siellä vasenta laitaa sisään. Toimittaa kiekkoon lopulta viivaa. Siellä Make Akseli, siellä on Niko. Seuraava syöttö! Ja Pinkonna, voi luoja, mikä venytys kaverilta! 5-5 vastaan jatketaan, tuleeko ratkaisu? Ei tule tästäkään. Maalivahdit ottavat nyt isoa roolia. Ja eritoten Pinkonna, kauden 3. peli siitä. Ja se täytyy myöntää kyllä, jos se tästä tulee, niin kyllä on pakko sanoa, että ei ole tullut helpolla. Vielä on IQ:lla aikaa, 4 minuuttia. Kiekkoa maali! Eikä mene mistään sisään. Santeria vanhanaikainen. Eikä kolada vieläkään. Nyt ollaan jo lähestulkoon maaliviivalla. Oskari, miten tämä peli voi olla vielä 2-0? Ihaltavan tiivis oli toi keskusta Kunssilla tuossa alivoimalla. Ja kertaalleen takatolpilta päästiin yrittämään, mutta kun siellä on Pinkonna, laitto patjat eteen tuossakin tilanteessa, mutta uutta tulee. Vajaa 2 minuuttia jäljellä, mutta Konna on nolla pelissä kiinni, mutta täysin samaa mieltä, että helpolla se ei ole tullut. Varmasti on hikikarpaloita otsalla. Nyt on ja nyt vähän näyttää vähän siltä, että tähän tämä ottelu lopulta sitten ratkeaa. Koukkaamis kakkonen ei ihan joka päivästä herkkua, mutta se tulee kyllä IQ kannalta sellaiseen paikkaan, että alivoimalla 2 maalin tekeminen tähän kamppailun loppuun. Se on kyllä sulla mahdottomuus todennäköisesti. Eli nyt aivan sitten kaverit pistää ohjata pöydällä. Kriketsi hakee vielä yhden syötön vasemmalle kaistalle Pikku Rokerille. Mä epäonnistuu ja nyt on IQ:n pakko ottaa vähän riskiäkin jo tässä vaiheessa. Mä riski ei kannata nimittäin, kun nappaa Kriketsi tästä kyytiin. Ja tuleeko ylivoimalla vielä yksi osuma, nyt on jälleen pakisto hyökkäyksen kärjessä VP. 1 maali jo tähän peliin. Pakit ovat onnistuneet kertaalleen molemmat. Seuraava tilanne, loistava paikka ja Kriketsi naulaa 3-0 ja kaunis maali. Tälle ei tappukaan kyllä mahda mitään. 3-0 taululla ja Kunss tulee nousemaan sarjataulukossa 38 pisteeseen. Ja tämä tarkoittaa myös samalla sitä, että kun Färjestad 40 ennen tätä kierrosta, niin kyllä se tarkoittaa samalla sitä, että kyllä tässä nyt on pakko ruotsalaisestikin. Vähintään se 1 pinna on pakko ottaa tänne. Riket siltä. Hieno maali, hienon kuvion päätteeksi, että hänelle kauden 50. tehopiste runkosarjan osalta kaikkiaan 24. osuma tulee kyllä hienon sommitelman päätteeksi. Ja mitä tulee noihin pudotuspeliasetelmiin, niin tästä Kunss ottaa tosiaan 3 pistettä, niin siellä on ruotsalaisilla pikku paine sitten siellä kattilassa. Pisteitä pitää tänään illalla viimeisistä peleistä ottaa. Ja olisi hyvä ottaa yhdelläkin pisteellä Färjestad varmistaa tuon kotiedun pudotuspeleihin. Ja Kunss tarvitsee tosiaan 4 pinnaa tästä ottelusarjasta, mikä halutaan edes teoreettisesti taistella tuosta 4. sijasta, mutta mä kyllä tietysti näillä näytöillä vielä tulee 4-0. Kriketsi painaa rystymoukarin siihen ja näin tappu yllätetty 4. kerran. Tämä on tietysti pelkkää kosmetiikkaa, mutta aina se maalin tekeminen on se vaan kivaa tässä. Kriketsi on hakenut tässä ottelussa aika usean otteeseenkin tuommoista suoraa ovelaa ratkaisua itse ja nyt sitten onnistuu. Menikö sitten etukulmasta lusikkapuolta, pisti vielä
kertaalleen Tapun iloksi niin sanotusti lötöä pönttöön. Katsotaan, pistääkö se rystyllä. Kyllä vaan, siitä lähtee, ei mihinkään ainakaan yläseen mennä. Räppylä ja patja kautta. Räppylä ja patja, tuommoinen perus mukava. Tuommoinen perus mukava vielä, tuommoinen kutittelu tuosta noin ja lukemat 4-0 ja mennään sitten game 2 kohti. Se tuollaisen maaliin ratkea kuitenkaan. Pirtsakin oikein tullut chattiin, ei ole kuitenkaan tolppien välissä, vaan ainoastaan katsomon puolella tähän ottelusarjaan. Nyt sitten pelataan niin sanotusti viimeiset sekunnit vielä tästä kamppailusta pois ja päästään sen jälkeen sitten statistiikkojen ja uusintojen kimppuun, niin totta kai kohti tuota toista ottelua, joka alkaa sitten aikamoisen pian tämän kamppailun jälkeen, mutta kyllähän tietysti aikamoisia asetelmia 4-0, kun se johtaa nollapeli, se on varsin todennäköinen Finn Konnalle, kauden kolmas nollapeli siis tälle konkarille tuolla tolppien välissä, tulee kyllä makoisaan paikkaan ja tulee ansaitusti kyllä, paitsi on vihellys 5 sekuntia erää ja ottelua jäljellä. Finn Konna, ehdottomasti kyllä man of the match. Kyllä mä en ole match Kunsin puolelta ja kauttaaltaan hyvin hyvä ehjä esitys myöskin viisikolla hänen edessään, että 4-0 lukemat mairittelee, mutta myöskin tuo tapa, millä se tuli tänään, että hirveästi niille hyville maalintekopaikoille joihinkin pääsi IQ tulemaan ja nää sitten Paasikontu otti pois, mutta kauttaaltaan viisikolta ehjä suoritus tähän game 1. Huijakkaa sentään, huijakkaa mitä kyytiä tarjoilee meille Kuns tähän ottelusarjan ensimmäiseen herkkupalaan. Paasi Konttu eli Finn Konna, hän on myöskin EA Sportsin valinta man of the matches, eikä yhtään mikään ihme. Kaveri otti aika paljon koppeja, nyt olisi mielenkiintoista nähdä sitten tähän loppuun ja varmasti nähdäänkin, että montako me lopulta kiekkoa IQ sai tuonne kohti maalia, mutta tämän kauden vaikeudet, ne jatkuvat ja oikeastaan realisoituvat ja konkretisoituvat hyvin tähän ottelusarjaan. IQ tarvitsee paljon vetoja edes yhden maalin tekemiseen ja tänään siellä tolppien välissä oli melkoinen nemesis, nimittäin Finn Konna, kauden 3-0 peli hänelle 4-0 Kuns voittaa ja kyllä tässä tietysti paljon pitää tapahtua IQ:n toimesta, totta kai Tapun niskaan nyt on turha sen enempää tuhkaa sirotella, vaikka nyt ehkä tuo eka maali meni kohtalaisen helpon oloisesti, mutta siltikin niin jos oma joukko ei tee yhtään maalia, niin Veskari on aivan turha syyttää. Näin on, että se ensimmäinen maali siitä tuli ihan ansaitut pyyhkeet myöskin selostamosta, mutta muuten ei kyllä häneen kaaduttu, että hyökkäyspäähän pitää saada teho ja IQ sitten tuohon game 2 lähdettäessä. Ja katoin tuossa myöskin, miten Kuus on pelannut eilen, niin eilen on pystytty myöskin yllättämään Havu, nappaamaan siitä yksi osaotteluvoitto. Ja sielläkin muuten Arttu oli molemmat pakit onnistunut maalinteossa, että siellä muun muassa VP maaliputkessa back to back -iltana onnistunut maalinteossa. Se lupaa hyvää myöskin Kuusin kannalta, kun mennään kohti pudotuspelejä. Niin on tässä kahteen päivän triplannut kauden maalisallonsa, kun nyt tosiaan tuo kolmas maali tuli tälle kaudelle tämän ottelun aikana. Ja molemmat pakit tosiaan onnistuvat tänäänkin maalin teossa, tietää hyvää tuleviin pudotuspeleihin, että myös puolustajat pystyvät tuossa tehoja tekemään. Tässä vielä nähdään noita maaleja tähän kamppailuun. Tämä nyt oli pitkään tavallaan kuitenkin tietyllä tavalla maalin peli kahden erän jälkeen 2-0 ja IQ:lla oli ne omat etsikkoaikansa kuitenkin tuossa kolmannessa kierrässä päästiin hakemaan YV:llä ratkaisua kavennusmaalia tuohon, mutta jotain siitä jäi puuttumaan. Jotain jäi puuttumaan ja mun mielestä niin kuin ihaltavasti kun suojeli tuota omaa maaliedustaa, että varsinkin niin kuin pienessä kuvassa oli se erikoistilanne paikka, missä Paasikonttu taisi ottaa sen gamesaverin, kun kertaalleen päästiin se neliö läpäsemään, mutta muuten niin kuin tosi hyvin puolustettu Kuunselta, että jotain tarvitsisi sitten IQ:n sitten keksiä tähän game 2, että nolla maalia, se ei kyllä valehtele yhtään, että jotain tarvitsisi keksiä ja kohta nähdään sitten minkälaista kärmeslientä siellä kopissa sitten oikein käydään läpi sitten, kun lähdetään game 2 kohti. Ollaan nähty vaikka minkä näköisiä käärmesliemiä tässä kausien aikana, muun muassa viinitonkkaa, mutta toivottavasti ei siihen tarvitse vielä tukeutua. Me tukeudutaan kuitenkin mainoskatkoon seuraavaksi ja mainosten jälkeen, rakkaat katsojat, lähdetään suuntaamaan katseita sitten tämän ottelusarjan toiseen peliin. Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Rantanen, Markko tekee maalin! Sebastian
Niin, let's go! Tervetuloa takaisin. Lähdetään keskittymään toiseen peliin. Se saadaan varmasti tuosta alkamaan aivan hetken kuluttua. Mutta Oskari, yksi asia tietysti, mikä minua ja varmasti katsojakin kiinnostaa, mikä on tilanne muissa ottelusarjoissa. Joko ollaan saatu taputeltua, joko ollaan saatu ensimmäisiä pelejä pelattua. Jos tietysti meillä jotain statistiikkaa on, niin lyödään ruutuun ja onhan siellä statistiikkaa siitä hetkinen. Katsotaanpa tuosta, minkälaisia tuloksia nämä tietysti ovat aikaisemmilta kierroksilta hyvin pitkälti, ainakin kun katsoo näitä maalimääriä, eivät välttämättä ihan pidä paikkaansa, mutta me kuun IQ-tulos, se on ainakin oikein. Joo, kyllä noi muut tulokset on eiliseltä ja sitten, no eiliseltä on nämä muut tulokset, että niihin ei sen kummemmin välttämättä tarvitse ottaa tarttumapintaa, että nimenomaan tuossa nähdään tuo Havu Gaming Goons tuolla, tuo viimeisin tulos, niin Goons onnistui eilen nappamaan Havu Gamingilta voiton, siitä varmasti saatu hyvää boostia tähän iltaan ja nyt sitten Game Ykkösestä komea voitto ja Goonsin kannalta sitten tähän Game 2 on aika kiva lähteä. On kiva lähteä. Voitaisiin nyt itse asiassa, kun jäi vilkaisematta tuommoinen sarjataulukko, niin katsellaanpa miltä se näyttää, kun se sarjataulukko kiinnostaa tietysti kaikkia tässä vaiheessa. Ja nyt ne tilanteet tuosta nähdään. Tämä ottelu on siis vielä päivittymättä, mutta tässä on siis tilanne, rakkaat katsojat, ennen tätä iltaa. Paikka auringossa. Se on sarjataulukon vasemmalla puolella. 8 parasta tälläkin kaudella etenevät pudotuspeleihin. Sarjan viimeinen tulee olemaan Rusty Blades. 10 pinnaa, ei mitään mahdollisuuksia kammeta enää tuonne putoamiskarsintoihin. Paikka löytyy Pro Divisionasta ensi kaudella, mutta sitten mennään kohta pureskelemaan noita 8 parasta joukkuetta. Mennään sen jälkeen siihen peliin, mutta sitä ennen. Zürich, Jype, Kova eSports, nämä joukkuet tällä hetkellä tuolla putoamiskarsinta paikalla, mutta katsoppa sitten heidän yläpuolella. Vesa Pompa, 25 paunaa. Northern Ascendancy, 25 paunaa. Tunnel Vision, 25 paunaa. Zürich on ainoastaan pisteen päässä. Jypilläkin vielä teoreettiset mahdollisuudet, jos ja kun sieltä todennäköisesti joukkueita jää ehkäpä ilman pinnoja tänään, niin tämä on kyllä täytyy sanoa aika kutkuttava tuo putoamiskarsintankin kannalta tämä päivä. No ihan totta, että myöskin tätä Twitter-keskustelua seurasin tuossa päivällä, että olisiko ollut, sä nostit esiin, että nimenomaan paikasta aurinkoon siinä on niin kuin kova kilpailu, mutta myöskin joku laittoi sitten sinne, että myöskin viivan alapuolella on niin pienet marginaalit, että se on myöskin on ihan totta tuolla oikealla puolella, myöskin ihan pienien pistemäärien sisällä on joukkueet, mutta tuo Jyp Jyväskylä mua vähän ihmetyttää, että siinä mielessä ESL Elite 8-9 kaudelta tuttuja kavereita, oikeastaan niin kuin Symfonin kavereita, niin ei ole ihan putkeen mennyt kyllä tämä kausi, että tuolla rosterilla kyllä pitäisi pystyä parempaan kuin kolmanneksi viimeinen sija, mutta ei se joka kausi ihan lähe. Jyp ehdottomasti tämän kauden isoin pettymys, jos pitää sellainen tuolta kaivaa. Se on kyllä pakko sanoa. Joukkue, jota odotettiin ehkäpä jopa tuonne pudotuspelien 4 parhaan joukko. Minä ainakin tavallaan sijoitin kuitenkin ennen kautta. Oli semmoinen joukkue, jolta odotin ehkä sitä pudotuspelien kotietua, mutta tämä hommahan meni tällä kaudella aivan läskiksi. Joukkue taisteli nyt olemassa olostaan ylipäätään Elitessä. Todennäköinen paikka löytyy putoamiskarsinnoista, niin kyllähän Oskari tuo on varmasti tuo Jypin tilanne. Se on yllättänyt vähän kaikki. On vähän yllättänyt ja nimenomaan kun mennään vielä tuommoisen eSports-organisaation alla, että Jypin alla pelataan ja tosiaan tuttuja kavereita, on niin kuin paljon kilometrejä takana tässä sarjassa, niin en osaa sanoa sen kummin, mikä siinä on mennyt pieleen, mutta tilastot kertoo, että on mennyt tämä kausi vähän harakoille, mutta ehkä sieltä sitten bounce backia ensi kaudelle ja Jyp sitten tulee entistä vahvempana takaisin, mutta allekirjoitan myöskin tuonne, että on ollut iso pettymys Jypin sijoitus tällä kaudella. Niin, karsintojen kautta joukkue joutuu todennäköisesti taistelemaan elitepaikastaan ensi kaudelle, joten siinä mielessä siellä jännitystä riittää myöskin ehkäpä tämän runkosarjan jälkeen. Mutta me ollaan valmiita menemään toisen ottelun ensimmäiseen erään. Ja nyt sitten katsellaan, mikä on IQ-vastaus. Pelipaiden väri, se vaihtuu valkoiseksi IQ:lla. Goons puolestaan vaihtaa sitten tuollaisen tummempaan. Ja logo keskellä onhan se nyt komea, hyvänen aika. Tuommoinen kiva, mukava kojootti tuohon keskiympyrään, niin se on, siitä on mukava katsella myöskin. Mutta me ei katsella kojoottia, me katsella kiekkoa, IQ. Niin kuin sanottu, edelleen ollaan kuitenkin 31 pisteessä. Todennäköisesti ollaan menossa pudotuspeleihin, mutta et halua kuitenkaan jäädä siihen 31 paunaan. Nyt olisi hyvä vähintään se piste saada. Nyt olisi hyvä saada pisteitä ja IQlla tällä kaudella ollut sillä tavalla näissä, niin kun mennään kahden, aina kohdataan joukkue 2 kertaa, niin kuin varmasti katsojille tämä formaatti on tuttu, niin jos ensimmäinen peli on mennyt viikkoon, niin toiseen peliin sitten pystytään parantamaan ja taistelemaan niistä pisteistä. Että kyllä mä uskon, että nyt vieras kaukalossa IQ laittaa kovaa Gunsia vastaan.
Ensimmäistä pomppua on tarjolla IQ:n luukulle. Tuosta nähdään vielä joukkueiden tilastoja tälle kaudelle. Ja siinä näkyy myöskin joukkueiden nämä pelaajatäkit, minkä värisillä täkeillä kukin tässä kamppailussa pelaa. Ensimmäinen vitonen on pelattu. Ei vielä yhtään maalia kumpaakaan suuntaan. Ja nyt tietysti kun miettii, minkälainen alku Tapulle tuli tuohon ensimmäiseen peliin, niin nyt olisi hyvä. Hyvä kyllä saada ne ensimmäiset perustorjunnat sieltä alta pois, ilman että kiekko kolahtaa säkkiin heti ensimmäisestä laukauksesta. Nimittäin henkisesti todella kovaan paikkaan mies tuossa joutui, kun ensimmäinen vetomää kohti maalia, se meni myöskin maaliin. Mutta nyt on tilanne kuitenkin toisenlainen, ja tämä on tullut siis tilanteessa 0-0. Kaksi pinnaa jälleen jaossa. IQ niitä tarvitsee, kun se on siis paikkansa jo varmistanut. Ja tämän ottelusarjan jälkeen sitten lähdetään ratkaisemaan YMCA eSports vastaan Savo eSports joukkueen tasapisteessä viivan yläpuolella kumpikin ennen tätä kamppailua. Korjaan ynkka viivan alapuolella, mutta joka tapauksessa tasapisteessä. Ja siitä molemmat joukkueet tarvitsevat ja haluavat niitä pisteitä varmistaakseen enää pudotuspelipaikan. Ja Pokers vastaan Philadelphia, sitä tullaan totta kai seuraamaan myöskin tänään, nimittäin Pokersin tilanne siinä mielessä lähtökohtaisesti, niin ei heillä helppoa ole. Sieltäkin olisi pakko joku piste saada. Joku piste pitäisi sieltä raapasta, ja niin kuin puhuttiin ennen tämän ottelun alla, että Philadelphia tuskin sitä kaasupolinta, kaasupolin on varmasti pohjassa hamaa runkosarjan loppuun saakka, että on Pokersilla vaikea tie siellä Philadelphia yllättää, koska niitä yllätyksiä tällä kerralla ei ole nähty. Nolla suoraa tappiota Philadelphialle ennen tätä iltaa ja runkosarjan voittaja, mutta se on totta. Joku piste pitäisi raapasta, ja en tiedä sitten mennäkö siellä vähän riskipelillä sitten pitää niitä maalia lähteä hakemaan, mutta se on ihan mielenkiintoinen ottelu pari niin. Niin, Patiala ainakin pitää rokulipäivää tänään tuosta Philadelphia line-upista, joten kokenut luottosentteri. Hän ei tänään pue pelipaitaa lainkaan päälle. Saas nähdä sitten, antaako sen Pokersille jonkinnäköisiä ylimääräisiä mahdollisuuksia. Aiki oli jälleen käydä laukaus kohti maalia. Finn Konna peittää tämä niin kuin peitti kaikki 12 moukkaria myöskin ensimmäisessä kamppailussa. Siitä siis kauden 3-0 pelikokeneelle maalivahdille. 8,5 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelaamatta. Ja varsin sanotaanko näin, jos vertaa tuohon ensimmäiseen peliin ja ensimmäiseen erään, niin huomattavasti vähemmän maalipaikkoja tässä ollaan nähty. Seuraava kuti ja tappu. Nämä on tärkeitä perustorjuntoja, mitä pystyt ottamaan joukkueelle ottelun alkuun. Tuli viivan tuntumasta taas laukaus. Ja tämä tilanne torjuttiin niin kuin pitääkin, että hyviä perustorjuntoja, että Tappu saa pelihumorin kuntoon tähän Game 2. Nyt sitten Kunssin vuoro lähtee rakentamaan alakerran kautta. Viban avaus oikealle kaistalle. Jerkeni pyörähtää. Pieni pyörähdys kiekkomaalin takana kriketsillä tällä hetkellä. Hyvin tuntuu pyörivän Kunssin peli. Seuraava veto alakulmaa kohden. Nyt ottaa sitten pikku Rogerin kiekkoon. Hän menettää ja sitten lähtee makemaan. Ei lähde makemaan, lähtee nieppimään tuosta vauhtiin. Pakin paikalta polkaisee laituri kiekon kanssa. Punnertaa väkisin alueen sisään pikku Roger. Hyvä levitys keskustaan. Jerkeli loistavasti rakennettu paikka. Ja nyt kyllä kriketsi leikkii ruoalla. Veto paikka käytännössä puolet maalista tyhjänä. Ja veto vielä ohi maalin. Nieppi tulee! Ja siinä toiseen päätyy. Ja nyt alkaa tapahtuma. Kriketsiltä oli hyvä paikka tuossa hetki aiemmin ja heti toiseen päähän tullaan, mutta ilman jäähyjä Goons selviää tuon äskeisen puolustustilanteen ja nyt mennään päästä päähän ja sehän yleisölle varmasti passaa. Viivan pommi varmasti Kriketsiin, hänet viedään karkki lavasta ja hyvin Goons varmistaa alakertaa, siellä on pikku Rokeremme. Debyytti kauttaan elitessä pelaava teholaiturimme, ennen tätä iltaa 52 tehopistettä, joukkueen kultainen kypärä päässä. Ja sitten mennään seuraavaan painetta, tämä purkaa IQ kuitenkin. Nyt lähdetään sitten puolestaan Santerin toimesta oikea kaistaa sisään, hyvänäköinen hyökkäys. Ja nyt ottaa kiekko sitten puolestaan Laitinen siirtoviivaa. Nyt tulee seuraava moukku sitten pienestä kulmasta, ei mene kuitenkaan koskaan maalille saakka. Näin ollen, rakkaat katsojat, ensimmäinen 20 kilometriä ollaan kävelty ja niin kuin tilastot kertovat, laukaukset IQ 2-6-1. Ei tämä erä oikeastaan, tämä ei sanonut yhtään mitään. Oli vähän mitään sanomaton erä kyllä, mutta IQ:n kannalta tärkeä 20 siinä mielessä, kun Kuuns on ollut, kuten todettua, niin aika vahva ollut näissä ottelualuissa, että nyt saatiin tämä ensimmäinen 20 nolla omiin. Tästä hyvä rakentaa sitten jälkimmäistä 40 kohti, että Kuuns ei saanut nyt semmoista starttia, mitä varmasti oli puukopissa miettineet Game 2 alla. Mutta muuten kauttaaltaan tilastoja ja myöskin pelillisesti aika mitään sanomaton erä, että hirveästi ei ollut tapahtunut.
Muistakaa muuten rakkaat murmelit ruutujen toisella puolella meidän giveaway, joka edelleenkin rullaa tässä ESL torstaisin. Risu Aita via Play ESL, sillä komennolla tuonne chattiin pääsee osallistumaan tuohon arvontaan, jolla arvotaan yhdelle onnekkaalle kuukauden katseluoikeus via Play suoratoista palveluun. Se kyllä kannattaa. Sieltä tulee kaikkea mukavaa. Laidasta laitaan. Tulee sporttia, tulee leppaa, tulee kaiken näköistä mukavaa. Eli kyllä ehdottomasti kannattaa tuohon rafleen osallistua. Se ei maksa mitään! Ja sitten seuraava paikka, kun meikäläinen täällä jauhaa. Pikku Roker, moukari aivan prima sektorilta, jos voidaan sanoa. Mutta veto suoraan kohti maalivahti. Taisin tuossa kauden aikana vahingossa antaa kaverille uuden lempinimen, että Pikku Rampo tai joku tämmöinen vastaava. Ja Sorjonen sytty tähän ihan hyvin, mutta tällä kertaa Pikku Rokerin laukaus ei mene sinne keskelle keksintöön. Että hyviä torjuntoja Tapulta. Tappu on ollut parempi tässä jälkimmäisessä ottelussa, mitä tuli tuohon ensimmäisen osaottelun torjuntatyöskentelyyn. On ehdottomasti ollut kyllä parempi, mutta tietysti se nyt ei paljoa paina, jos tästä kiekkoa jossain vaiheessa sujahtaa selän taakse. IQ siis kohta pelannut yli 4 erää ilman maalia Kunssia vastaan, joten siinä on kyllä sellainen paikka, mikä joukkueemme se on pakko pystyä parantamaan, kun seuraava tilanne sinne IQn maalille. Hyvänäköinen haasto jälleen kerran tällä kertaa Vipalta, joka onnistui myöskin maalin tekemään ensimmäisessä kamppailussa. Tämä haasto selvota päättyy siihen, että IQ nappaa kiekon. Ei asiaa hyökkäysalueelle kiekon kanssa. Jerkeli jättää vielä toiseen aaltoon. VP ottaa roolia. Hänen matka päättyy hyökkäys sinisellä ja sitten Pikku Roger, kultakypärä, antaa vasta palloa mukavaa moukaria. Taas tullaan kuitenkin IQn toimesta. Hyvänäköinen hyökkäys päättyy siihen Pikku Roger. Yhdellä kahta vastaan hyvin saapuu puolustustehtäviin Santeri ja paikkaa pakin tonttia siinä. Ja näin ollen siitä ei Pikku Roker karkuun pääse. Tämä tilanne on päivänselvä paitsi jo kun Maki Akseli tuo kiekon hyökkäys sinisen toiselle puolelle. Kyllähän tässä se maali varmasti tekisi hyvää. 7 minuuttia pelattu, kohta ollaan puoli matkassa, eikä vieläkään oikeastaan. Siellä on nyt pari kapparti kuusilla sellaisia, sanotaanko näin, että hyviä maalintekopaikkoja, mutta se maali, se tekisi kyllä hyvää. Ottelun puolivälin lähestyy. Edelleen mennään tiukoissa tunnelmissa 0-0. Tuossa äsken Pikku Roker joukkueen kultakypärä, paras pistemies, antoi kyllä hyvää fyysistä otetta tuolla kentällä. Tuli oikeastaan Puantso mieleen tuosta hommasta, kun ottaa kunnon taklauksen tuossa keskialueella ja lähtee sytyttää omaa joukkuetta ja kotiyleisöä. Mutta tiukassa on maalit. Molemmat joukkueet puolustaa tällä hetkellä hyvin, mutta nyt päästään puolittain kartta. Nyt on Jerkelin paikka sitten. Sen verran kuitenkin hyvin kaverit kelaavat miehen matkan tuosta kiinni. Että tuosta ei Jerkeli kuitenkaan läpi joista maalia tee, mutta tämä pieni myrskyvaroitus ei kannata nukahtaa sinne hyökkää siniselle tuo kiekon kanssa. Nopeasti kääntyy pelin suunta, eikö ole paitsi. No nyt se viimeistään on 9-19, ottanut toista 20 vielä pelaamatta ja maali on 0-0 tasapeli vieläkin taululla. Uhu sentään! Tärkeitä pisteitä varsinkin IQlle ja tietysti mitä pidempään mennään 0-0, niin kyllähän tässä jossain vaiheessa pitää IQ tajuta myöskin se, että se tasuripiste, sekin saattaa olla todella tärkeä tähän kauteen. Ei kannata välttämättä kolmannen erän ehtoopuolella enää hirveästi riskejä ottaa, jos mennään edelleen tasatilanteessa. No just näin, että yksikin piste tästä olisi IQlle kyllä varmasti enemmän kuin 100 jänistä. Ja tämä 0-0 tilanne, mitä pidemmälle se menee, niin se mairittelee IQta. Mutta mä toivoisin, että tässä nähtäisiin nyt kohta punalampun syttyvä jommassa kummassa päässä, niin loppuisi tämä. Kattelu, mitä tapahtuu? Oi. Ei se nyt välttämättä ihan sellaisella perinteisemmällä tavalla mene, mutta EA Sports it in the game, mitä tässä tapahtuu? Se on kyllä niin puhdas oma maali Make Akselille kuin olla ja voi. Huppista keikkaa, pieni kärki miina siihen paikkaan ja hassulla jäniksellä meidän kiekko menee. Meneekö vielä puikoista sisään ja Tappu on kyllä aivan kuin ällikällä lyöty tässä vaiheessa. Niin olisi kyllä minäkin. Tämä oli ja niin kuin Tappu chattiin kertoo, puikot aina paha. Ei mahtanut, ei oltu hereillä. Puikot on aina paha, että Five Holeista se kiekko ei saisi ikinä mennä, mutta ei se nyt varmaan tiennyt, että Make Akseli lähtee uittamaan sieltä oman maalivahden puikoista, mutta se on hyvä, että Tappu tietää heti, että käsi pystyy, virhe oli mun, että olisi pitänyt pitää puikot kiinni, että sori jätkät, jatketaan tästä. Jotenkin tulee mieleen se japanilainen kaveri, joka teki MM-kisoissa maali omaan verkkoon ja lähti sen jälkeen vielä tuulettamaan. Oli vähän samantyylinen ratkaisu kyllä, niin kuin hienot ujutukset ja kiekko omaan verkkoon, mutta siinä vaiheessa tajutaan, että hetkinen väärää päätyyn.
dramaattisella tavalla tulee avausmaali tähän peliin. Kuusi johtaa 1-0 ja niin kuin tilasitkin, punalamppua tilattiin ja punalamppu saatiin. Nyt on IQ pakotettu. Jossain vaiheessa pitää pistää paukkuja sinne hyökkäyksen entistä enemmän. Maali pitää tehdä. Vieläkään ei tosiaan pinkona ole antautunut vielä kertaakaan 2-1. Ja nyt painaa pikkuroukeri järkeli eikä mene. Loistavasti tulee paikalle vielä Nieppi ja puolustaa tilanteen. Laituri kelaa tuosta vauhdin kiinni ja näyttää johtaa joukkojaan edestä. Joukkueen kapteeni pelastaa tuon paikan. IQ kannalta todella tärkeä kelaus. Nieppi eilen johti joukkoja, iski sen 5 sekuntia varsinaisen pelin loppua. 1-0 voiton eilen illalla. Nyt hoitaa hyvin puolustusvelvoitteita. Sitä ennen oli 2-1 tilanne Goonsella. Se tilanne aukesi siitä, kun Pikku Roger jälleen antoi kovan niitin. Siihen nimittäin joutui, en tiedä oliko siinä sitten Niko vai Makeakseli, joka siinä joutui keräämään happeja. Siinä sitten aukesi toi 2-1, mutta Niepiltä erinomainen puolustus tässä tilanteessa. Lähtee sitten IQ:n rakentamaan seuraava paikkaa. Laitinen punnertaa, ei kuitenkaan kiekkoa saa Marille saakka. Pinkonakin on saanut ottelun toisen erän pääasiassa kyllä olla melkoisen rauhassa. Ja kun sille tietyllä tavalla kuitenkin ihan ansaittu johtoasema, nimittäin tämä toinen erä se on ollut pienimuotoista kyllä kuin merkkinen. Nyt tulee IQ, loistava veto! Ja Pinkona torjuu kiekko siihen aivan eteen. Ja lopulta Kongi pelastaa. Olipahan melkoinen myllytys vielä tuohon loppuun. Pinkona 5-20 putkeen päästämättä maaliakaan IQ:ta vastaan. Tästä nähdään vielä tosiaan näitä tilanteita. Tuossa vielä tuo yksi taklaus, mikä nostettiin esiinkin. Pikku Roger antaa hyvää moukkua vasta palloon. Ja näin ollen, hei, 40 kilsaa menty. 1-0 johtaa Goonsi IQ:n kannalta. Jos näihin lukemiin jäädä, niin joudutaan vielä jännittää loppuun asti. Joudutaan jännittää sitten muiden joukkueiden tuloksia ja se ei varmasti ole mikään semmoinen ihan paras tilanne IQ:n kannalta. Hyvä tilanne tuohon vielä erään loppuun saatiin, tuommoinen ikävä laukaus taisi tulla kilven puolelle ja kiekko jäi pomppimaan ja hieman siinä sitten Kongi pelasti. Siinä kiekko jäi vielä aika kivasti pomppimaan siihen sota-alueelle, mutta näitä lisää vaatii IQ ja nyt sitten on mielenkiintoista nähdä sitten tosiaan se tilanne, että miten jälkimmäiselle 20-vuotiaalle IQ lähtee ottamaan sitä riskiä, mutta niin kuin Tappu sanoi, että sori jätkät, nyt oli puikot auki, että Make Axel laittaa sieltä pikku ujutuksesta. Siis kyllä siis jos tohon maaliin ratkee siis kiekko oma veskarin puikoista tolppaan ja siitä sisään, niin kyllä jos tuo on ratkaisu maali, niin kyllä se koville ottaa varmastikin IQ:n kannalta, mutta fakta on se, että kukaan ei ole vielä maalia tehnyt IQ:n porukasta tälle päivälle, eli se on kyllä se on se kaikkein isoin juttu, joka pitää parantaa. Tappu ottaa Game Saverin loistava torjunta tuohon laukaukseen kilpi puolelta. Korjaa räpylä puolella, taitaa tuo kilahtaa, mutta yhtä kaikki hieno venytys ja Tappu, uskokaa tai älkää, tämä kaveri pitää tällä hetkellä IQ:ta vielä pelisyrjässä kiinni. Riketsi hakee laukausta yläkulmaan, mutta hanskaan kapsattaa. Todella hieno torjunta ja Goons olisi varmasti halunnut tähän erään alkuun heti 2-0 lukemat, mutta nyt nähdään voittavan maalivahdin toimintaa sieltä Tapun toimesta. Ja nyt tarvitsee sitten joukkueen vastata huutoon. Viisikko hänen edessään, tarvii saada tehoja. Ja tulee aivan puskista ja pitää tässä nyt omaa porukkaansa vielä jollakin tavalla pelissä kiinni, mutta niin kuin sanottu, niin maali pitää tehdä ja nyt lähdetään sitten pahtamaan vasenta laittaa sisään. Nieppi tuo kiekon alueelle, sen jälkeen Santeri pistää ränniä pitkin viivaan. Ei lähde vielä kuitenkaan veto tässä vaiheessa. Mä Laitinen kiekkoa viivaan uudelleen Niko. Sen jälkeen pyörii ja nyt sitten katsellaan. Siellä on rangaistus tosiaan tulossa Goonsille. Nyt on se etsikkoaika. Nyt on etsikkoaika ja Goons saa tuosta katkon aikaan. 4 minuuttia pelattu ottelu. Kolmatta erää ja jälleen ylivoimalle sarjan heikoin alivoima joukkue Goons ja nyt on se IQ-paikka tästä kiekko reppoon ei mene vieläkään. Aivan noiduttu tuo Pinkonnan uuni ollut tässä ottelusarjassa ja huolimaton siirtomaalin takaa. Tämä antaa Goonsille hengitystilaa. Tämä on kyllä jännä laji, pakko on sanoa. Sarjan heikoin AV-joukkue Goons ei ole antautunut vielä kertaakaan, ei edes alivoimalla. Laitinen hoitanut hyvin noita aloituksia. Tossakin niin hyökkäyspäässä antoi heti mahdollisuuden omalle ylivoimaviisikolle, että saadaan pieni mylläkkä sinne päälle, mutta vielä ei päästä Konnaa testaamaan. Jälleen Laitinen, 100-0 aloitusvoitto, ylivoimakuvio kunnossa. Sen jälkeen Niko ja Make Akselim syöttelevät keskenään, hieman liian pieneen menee. Ja loistava pelaus Pikku Rogerilta. Mies reagoi tilanteeseen hyvin ja vauhtia joutuu IQ hakemaan omistaan. 20 sekuntia vielä YVtä jäljellä ja taas tullaan. Vielä kertaalleen tähän on aikaa tulla vielä ja pistää kiekko takatolpille. Laitinen tyhjä maali odottaa.
Se vain menee päätyviivan väärälle puolelle. IQ kartta. Vielä tilanne jatkuu. Seuraava syöttö maalin eteen. Eikä mene mistään sisään. Santeri pääsee kokeilemaan ja Finkona seisoo jo päällään siellä. Ja ottaa kaikki kiekot kiinni. Finkona mies on varsinainen legenda ja näyttää miten se kokemus, miten se on tärkeä kun isoja pelejä pelataan. Yli 5 erää putkeen nollaa. Eikä mene vieläkään ja taas tullaan. Nyt on kyllä, nyt siis jossain vaiheessa, jos olisin IQ-pelaaja, niin kyllä jossain vaiheessa alkaisi höyryämään, kun ei mistään mene! Ja tämäkin kiinni! Normaalisesti Konna lukee ton viimeisen poikkarin. On niin kuin jo valmiiksi oikeastaan ton laukauksen tiellä. Hienon poikan myöskin IQ-pelasi tuossa hetkeä aiemmin. Siinä oli, taisi olla Laitisella tosiaan jo puoli uunia siinä tyhjänä, mutta ei saa sisään, mutta hieno oivallus takatolpille ja IQlla alkaa nyt näkyä niitä hyökkäyspään elementtejä, mitä varmasti haluaa, mutta Guns varmasti tiivistää tuota keskustaa, nyt pitää myöskin semmoinen yllätyksellisyys löytyä, ehkä suora veto jostain tilanteesta, poikkarit pois, koska ne puolustaa aika hyvin, mutta nyt on IQlla aika hyvä meininki, kunnes sitten saattaa tulla se viimeinen niskalaukaus. Maali pitää tehdä. Se on pelimiesten kymppi. Oskari tällä hetkellä rullaa kovaa vauhtia. Ensimmäinen minuutti siitä on pelattu. IQ jälleen pitkään päätyyn ja rangaistus on tulossa Kuunsille. Nyt tarjotaan kyllä hopea lautalle. Estämiskakkonen. Nyt kyllä täytyy myöntää ihan suoraan, että nyt annetaan aivan liikaa ilmaisia. Ja Kriketsi, joukkueen sentteri. Aloitusprosentti ennen tätä iltaa lähes 52. Ja sitten tulee Jerkeli paikalle ja vie siitä aloituksen Laitista vastaan. Hilseen määrällä alkaa olemaan kyllä jo kohta rajat. En muista, pelasko Jerkeli silloin Butterfly-efektissä sentterin paikalla, mutta iso aloitusvoitto tuohon, mutta nyt tullaan ja Mika Paasikonnolla riittää töitä, mutta jälleen. Kiekko hanskan alle ja näyttää jätkille, että otetaan rauhassa. Minuutti 17 taisi olla vielä lyhumman aikaa jäljellä, mutta nyt vaadittaa sitä maalia, jos IQ haluaa niitä pisteitä ja haluaa sinne pudotuspelipaikkaa. Nyt pitää laittaa kunnolla se kaasupadeli pohjaan ja tehoja. Jerkeli vie toisen aloituksen. On tämä kummallinen peli kyllä. Tämä on kummallinen ottelusarja. IQ pommittaa, eikä mistään mene sisään. Finkona seisoo siellä, seisoo päällä ja käsillä ja kaikilla ruumiin osilla. Ei mennä siihen sen tarkemmin, kun seuraava myllyä tulee. Pienestä kulmasta ratkaisu yritys. Parikymmentä sekuntia yhdeltä vielä jäljellä. Kiekko maalin takana Laitisella. Kiekko ajautuu lopulta sitten Niepille sinne kulmaan. Nieppi, laistava syöttö! Ja Finkona, katsokaa miten eleetön torjunta! 7-16 ja tämä mies, Finkona, tämä vaan ottaa kai, ei tonne voi mennä, siellä on rankaisia tolppien välissä. Taisi laittaa, kun kiekko kapsahti hanskaan, niin näyttää vielä sinne TV-kameralle, kavaltaa pari kertaa mailalla siihen hanskaan, että täällä on ja pysyy. Hieno liimaus tässäkin tilanteessa, mutta ei onnistu taaskaan ylivoimalla, vaikka oli tilastojen puolesta alivoimaa surkeaa Gunsella, mutta nyt niin kuin näissä tärkeissä hetkissä isoja tappoja, kun mennään niin pienissä marginaalissa kuin yhden maalin johtoasemassa, niin isoja juttuja. Viimeinen vitonen käynti. Kyllähän tästä tietysti pakko sanoa sen verran, että hyvänäköistä YV:tä nähtiin IQ:ltä, eli siinä mielessä, jos siellä olisi joku normaali ihminen tolppien välissä, niin kiekko olisi ollut jo monta kertaa repussa, mutta Paasikonttu on tänään aivan niin sanottu animal tuolla uunissa. Ja taas tullaan nyt tällä kertaa Kunssin toimesta, kiekko maalin takana Kriketsillä, joka otti noin 2 minuuttisen hetken aikaisemmin estämisestä. Ja nyt sitten katsellaan, mitä Kuus tästä rakentaa. Loista syöttö! Ja siellä on! 3 minuuttia ottelua jäljellä, ja nyt tulee kyllä pahaa paikkaa tämä maali, jos miettii ylipäätään tämän ottelun ratkaisu, ja arvatkaa kuka sieltä jälleen tulee. Sieltä tulee Vipa, ensimmäinen kausi Elitessä, ja kaveri naputtaa kauden 9. maalin pakin tontilta. Ei voi olla totta, nyt pistäkää muuten nimi erittäin paksulla tussilla sinne muistivihkoihin. Vipa Viljo Kähkönen. Nyt tulee luntatupaa jäitä porstua. 2-0 IQ-kannalta todella jäätävän masentava maali. Ja siellä Vipa aivan niinku periaatteessa niinku hyökkäjän ominaisuudessa menee sinne sektorille, mistä niitä maaleja isketään. Siellä on mailaa, siellä on luistinta välissä ja siellä tappu katsoo, että mistä se kiekko menee. Ja nyt kun saadaan zoomattua, niin tälläkin kertaa menee sitten sieltä haaroista, mutta kyllä se menee pomppujen kautta, mutta IQ:n kannalta kyllä todella masentava maali. Saattoi olla ratkaisu tälle ottelulle ja nyt sitten joutuu heidän kannaltaan jännittämään näitä muita tuloksia, mutta Guns alkaa olla kyllä melkoisessa pudotuspelivireessä Senor Mika Paasikonnun johdolla.
No, jos tuollainen vire säilyy vielä tuonne playereihin saakka, niin ei mikään ihmekään olisi. Tämän kauden aikana nuo prosentit eivät välttämättä ihan mairittelevia ole. 76,5 torjuntaprosentti ennen tätä iltaa, mutta tänään ei ole antautunut kertaakaan. Kohta täydet 6 erää 0. IQ:ta vastaan, joka tosiaan tarvitsee maaleja, tarvitsee pinnoja. Minuutti 43 ja kohta puoliin sitten joudutaan ottamaan riskejä. Missä vaiheessa otetaan veskaria sitten tolppien väliltä pois ja tappua kentälle, nimittäin jossain vaiheessa on pakko. Se on aivan sama, häviätkö 3-0 vai 2-0. Maaleja on pakko tehdä ja riskejä on otettava. Tämä on aivan totta, että se paine pitäisi saada kiekollisena nyt tuonne päätyyn. Nyt niin mennään IQ:n kannalta aivan väärässä päässä. Ja sieltä sitten. No siinä. Kyllä. Siinä haetaan syöttöä takatolpille ja tappu lähtee hakemaan sitä ja kiekko jää elämään siihen etutolpalle. Ja pikku Roger kultakypärä täristen pistää sitten vielä lukematkin 3-0. Ja täältä tosin sitten IQ:n kannalta ruvetaan jännittämään muita tuloksia, että onko sitten edelleen paikka auringossa auki. Alla pinnaa jää IQ:lle haaviin, eli tämän kauden pistemäärä, se on 31 paunaa, se on varmaa. 3-0, kun viimeinen minuutti siis tosiaan ottelusta on pelaamatta ja taitaa olla jo käynnissäkin, kun pikku Roker lapsauttaa siitä vielä kolmannen maalin Kuusille. Kyllä vain vajaa minuutti jäljellä ja kolmea maalia tästä kyllä IQ ei enää tee, se on varma asia. Tekeekö yhtään? Nyt se yksi olisi, edes se tilastomaali olisi pakko tästä nyt tehdä, nimittäin Paasi Kontum, Finn Konna. On pitänyt nollat kohta 6 erää putkeen. Ja niin kuin tuossa ehditkin jo mainita, että aikamoissa kunnossa alkaa joukkue olemaan pudotuspelejä silmällä pitäen. Todennäköinen vastustaja Färjestad tuolta Ruotsin maalta, jolla kotietu tuohon pudotuspeleihin on. Mutta best of 7, niissä voi tapahtua aivan mitä tahansa. Ja 6 on kyllä semmoinen porukka, joka saattaa jopa yllättää. Kyllä tulee olemaan todella kova luu pudotuspeleihin Guns. Että just tässä runkosarjassa oikeastaan on peräänkuultettu joukkueen niin kuin esityksissä, että semmoinen tasaisuus pitää löytyä ja myöskin niin kuin lähdetään tuohon Konnan maalivahtipeliin, että se pitää myöskin olla sillä tasolla, mitä näillä niin kuin kärkijoukkueilla on, Horets, Havu, Fila, et cetera. Ja nyt niin kuin ainakin tämän illan perusteella alkaa Paasikonnulla rupeaa koppi tarttumaan ja myöskin tämä Game 2, niin kuin koko viisikko, ottanut hyviä peittoja ja niin kuin jälleen niin kuin puolustajat onnistunut maalintyössä, koko viisikolla tulee tulta ja se on aika ilosta hyökkäyspeliä niin kuin Kuusin kannalta, niin tulee olemaan kova vastus ihan kelle tahansa pudotuspeleissä. 391. runkosarjaottelum Finn Konnalle NHL Gamerin turnauksissa. Se on kovaa valottaa. Voitto tilaston kärkisiä, se vaan vahvistuu entisestään. 265 voittoa on miehellä nyt sitten NHL Gamerissa tilillään. Ja nämä voitot, ne tulevat 2-0 pelillä jälleen man of the match. Mika Paasi Kontu, Finn Konna. Aivan jäätäviä torjuntoja. Kyllä on pakko sanoa, että YV:n aikana varsinkin, minkälaisia paikkoja IQ pystyy luomaan. Loistavia one-timereita ja Paasi Kontu luki kaikki! Tässä näkee niitä torjuntoja. Tossakin niin kuin hanskaan kapsahtaa kauden 4-0 peli. Ei tule myöskään tälläkään kertaa helpolla. Että kyllä IQ yritti, mutta oikeastaan näitä niin kuin loppusanoja, jos ruvetaan viemään tästä otteluparista pikkuhiljaa, niin kyllä täytyy kuunsea kehua. Kehua, että on hyvässä liidossa. Eilen voitto Havusta, tänään 2 voittoa, 2-0 peliä, maalivahtipeli toimii, ratkaisijoita tulee myöskin niin kuin puolustusosastolta. Kriketsi sai myöskin itsensä maalintekijätilastoja, Roger myöskin kirjautti itsensä maalintekijätilastoja. Paljon onnistujia tänä iltana. Kyllä vain, pikku Roger kyllä on pakko tietysti, jos pitää tällaisia yksittäisiä tähdenlentoja tälle kaudelle, me nostaa niin kuin näitä ensimmäisiä kausiaan, nämä kaverit pelaavat elitessämme, pikku Roger, vipa tuolla pakin tontilla, niin aikamoisia statementteja, vipa tosiaan maali molempiin otteluihin. Täytyy kyllä myöntää, että mukava on katsella tällaisia uusia tulijoita, kun pelataan aina kun debiutti kautta pelataan ylipäätään näin kovassa sarjassa. Tämä on semmoista leikkiä, että tässä ei oikeasti märkäkorvat kovinkaan usein hyvin pärjää. Ja Kuns on nousijajoukkue, tulee menemään pudotuspeleihin, IQ joutuu vielä jännittämään. Hekin nousijajoukkueena menossa tällä hetkellä playoffeihin, mutta yhtä kaikki, niin tällaisia tarinoita, niin näitä on mukava katsella ja seurata. Kyllä, allekirjoitan tämän väitteen ihan täysiä. Niin kuin on tässä puhuttu, niin hienoja pelimiehiä, hienoja tarinoita ja paljon tosiaan ollut puhetta, että kriketsi sitä ja Jerkeli tätä, kenelle tuttuja kavereita, mutta sitten tulee tämmöinen pikku Roger ja tuo miehen presenssi tuossa kuvassakaan, että hän ei ole ihan,
ihan samanlainen hauisi ei löydy mitä Eapunkalla ja tota semmoisilla hauiksilla kuitenkin. Päästään vielä. Tähän päästään vielä tarkemmin. Kyllä, kyllä. Mies ja hauis kuinka monennen kerran tämän kauden aikana, mutta tota, siinä mielessä joukkueen paras pistemies ja en usko, että Liekki ei kyllä sammu niin kuin myöskään pudotuspeleihin lähdettäessä, että on hieno pelimies ja nimenomaan allekirjoitan täysin, että hienoja uusia tarinoita nähdä. Kovaa jatsoja kuitenkin, kun lähdetään sinne pudotuspeleihin, nimittäin siellä ei virheisiin ole varaa. Tänään ei Kuns tehnyt virheitä, 2 kirkasta voittoa. IQ:ta vastaan, joka jää sarjassa 31 pisteeseen. Kuns tosiaan nousee 40 paunaan, eli tasapisteisiin Färjestadin kanssa, joka tänään totta kai myöskin pelaa viimeistä ottelunsa runkosarjassa. Eli todennäköinen vastustaja pudotuspeleihin on ruotsalainen Färjestad. Muiden sijojen kohtalo, se ratkeaa hetken kuluttua, nimittäin seuraavaksi mennään mainoksiin ja pienelle breikille. Ja breikin jälkeen päästään pureutumaan viimeiseen ottelusarjaan, joka ratkaisee muun muassa sen, ketkä tällä kaudella menevät pudotuspeleihin. Savo Esports, YMCA Esports hetken kuluttua. Minkä päällä lakukastiken maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Tervetuloa takaisin welcome till Baakka ja welcome back näin, kun ollaan tietysti monikielinen striimi. Ja tänäänkin vaikka suomen kielellä pääasiassa mennään, niin Oskari ensimmäinen ollaan saatu lautaselta alta pois. Kuns yhteismaaleen 7-0 piti pisteet itsellään, nousi 40 paunaan sarjataulukossa. IQ joutuu vielä jännittämään ja herkullista on kyllä tämä runkosarjan loppu, nimittäin Pokkers vastaan Philadelphia ilmeisesti tilanteessa 2-0. Ja jos käy niin, että Pokkers ottaa vähintään 2 pinnaa Filalta. Se tarkoittaa sitä, että tämä joukkue nousee 32 pisteeseen ohi IQ:n. Ja se tarkoittaa samalla myös sitä, että jos Savo Esports ja YMCA, mitkä pelaavat seuraavaksi, jos siellä menee pelit ristiin, niin IQ yhtäkkiä pullahtaa ulos. Näin se on, että vähän tuossa tauolla kuuluu oikeastaan kummia, että Pogers johtaa Philadelphiaa. Pogers sieltä kyllä niin kuin iso hauviksen näyttö siinä mielessä, kun pistettä tarvitsee ottaa, niin nyt sitten laitetaan lötöä pussiin. Toisin kuin IQ, nähtiin toi Finkonna show tuossa äsken. Jos et sä itse, Arttu, pystyt tehdä yhtään maalia, 0 pinnaa tänään, kun olisi tarvittu maalia, olisi tarvittu pisteitä, niin voi olla toi 31 pinnaa. Ei sitten riitä pudotuspelipaikkaa, mutta mielenkiintoinen pari meillä on. Savo Esports, YMCA Esports, molemmat on 30 pisteessä, niin nyt kyllä sitten on kyllä Hitchcockia. Tämä on todella jättimäisen iso ottelusarja. Tuossa nähdään joukkueiden tilastoja tähän mennessä. Maaleja tehtynä tosiaan Savo Esportsilla 76, YMCAlla puolestaan 70. Hyvin tasaiset nämä statsit ovat ylipäätään, kun katsoo joukkueiden suoritumista. Yksi asia, mikä siellä oikeastaan pistää silmään, Savo Esportsin penalty killing, eli tuo alivoimapeli, se on tällä kaudella ollut kyllä todella, todella hyvä. Ja kun katsoo tilastoja ylipäätään, niin se on Philadelphian jälkeen itse asiassa sarjan toisiksi parasta. Eli jos jokin osa-alue, mikä on Savolla tällä kaudella parantunut, niin alivoimapeli, se on sujunut kyllä hyvin. Erikoistilanne pelaaminen on ollut Savo Esportsilla oikeastaan läpi kauden niin kuin ollut hyvällä tolalla ja se luo niin kuin hyvät eväät myöskin siihen, mitä tulee joukkueen perusrakennuspalikoihin. Että kun erikoistilanne osaaminen on kunnossa, niin se myöskin sitten siirtyy joltain osin siihen peruspelaamiseen, niin Savolla on ollut läpi kauden hyvää tekemistä erikoistilanteiden saralla. Me kaudella tosiaan joukkueen vaikeudet oikeastaan kulminoituvat, varsinkin tuohon ylivoimapeliin. Se oli nimittäin välikarjaluokkaa läpi koko kauden. Hyvästä tämä loppukirjasta huolimatta silloin nämä pudotuspelipaikka ei tullut, mutta nyt kun katsoo tilannetta, niin kohtalaisen hyvältä se näyttää tuon playeripaikan suhteen Savo Esportsillakin. Mutta se on fakta kyllä, että pisteitä on näiden joukkueiden pakko saada. Ja tuo ensimmäinen peli, kun se saadaan tuosta pelattua alta pois, niin jos käy niin, että se ratkeaa varsinaisella pelejällä, niin mieti mitkä paineet tuohon toiselle joukkueelle, joka häviää tämän ekon pelin, saa 0 paunaa siitä, tietää sen, että toiseen peliin on pakko parantaa, on pakko vähintään piste mielellään 200 toista pelistä, niin jäätävät paineet tulee tuohon toiseen peliin, mieti! No just näin,
Että jos sä jäät tosiaan ensimmäisessä pelissä nollille ja sä tiedät sen, että IQ jäi 31 pinnan ja Pokers on tällä hetkellä tekemässä omaa hyvää yllätystä Philadelphian vieraana, niin se niin kun, jos mietitään yleensä niin kun näissä lähetyksissä, että se jälkimmäinen ottelu niin kun kaiken muuttaa voi niin kun siinä mielessä, kun mietitään ottelupari. Mutta nyt kun mennään tuohon jälkimmäiseen peliin tämmöisellä panoksella, niin se on jättimäinen tämä Game 2, kävi sitten mitä tahansa tässä ensimmäisessä pelissä niin kuin jommalle kummalle joukkueelle. Joo, no, juurikin sitä. IQ tosiaan 31 pisteessä. Nämä molemmat joukkueet 30 paunaa tähän mennessä sarjataulukossa. Mennään katselemaan joukkueiden kokoonpanoja tähän kamppailuun. JM98, Timasi Mosia tosiaan vastaavat tuosta YMKn hyökkäyskalustosta. Jamo sekä Nylanderi puolustaa Benu puolesta tolppien väliin. Pelannut kaikki pelit tällä kaudella. Pelannut ne häikäisevän hyvin. 82,4 torjuntaprosentti tällä kassarilla. Aivan huikea maalivahti YMKlle tällä kaudella. Kyllä neljänneksi paras torjuntaprosentti taitaa olla Benuhilla, että siellä on sitten 2,21 maalia keskiarvolta päästänyt. Että on ollut kyllä erinomainen maalivahti YMKn tolppien välissä ja Muonalta niin ikään ollut kyllä erinomainen kaus. 50 pinnaa on todella hyvä suoritus tämän kauden elitesarjassa. Sitten ennätyksen mies on tällä kaudella tosiaan tuohon elitesarjaan paukutellut jo, ja vielä on tuo kaksi kamppailua pelaamatta, joten ennätyksiä voidaan pistää vielä uusiksi. Juikelson, Krisutus EA Punkkamä, tuo nykyinen hyökkäys Troikka Savo eSportsilla, talonmies Mr. Nipsoli puolustaa, ja Roisto tolppien väliin. Tämä on mielenkiintoisen maukas tilanne. Mehu Katti tällä kaudella torjunut 18 ottelua, 74,07 tuo tarkka torjuntaprosentti Mehu Kattilla. Roistolla se on reippaasti parempi, 80,2. Roisto! Tästä kaverista voidaan ottaa kiinni ennen kuin mennään tarkemmin noihin match-uppeihin, nimittäin tolppien väliin ollaan saatu tuolle Savo eSportsille tällä kaudella kyllä sellainen kaveri, joka jäi pikkasen isossa seurassa, jäi varjoihin ymmärrettävästi, siellä oli aivan jäätävä kirittäjä hänellä, mutta nyt sitten kun vastuuta on tullut, 10 peliä tällä kaudella pelannut ja sinne mahtuu, hyviä otteluita, Roisto on tullut takaisin, vaikkei koskaan missään ollutkaan. Kyllä nähdään, että siellä on havupaita päällä ja ymmärtääkseni edelleen vaikuttaa joltain osin siellä havun taustajoukoissa, mutta tällä kaudella näissä NHL Gamerin lähetyksissä myöskin Savo eSports ja Havu Gaming pelasi vastakkain. Siinä niin kuin laitettiin oikeastaan kova vastaan Hansu Linjo vastaan Roisto, niin kyllä se oli Havun näytöstä ne kaksi peliä. Silloin hirveästi ei niin Roiston torjunnosta ollut apua, mutta 10 peliä tällä kaudella, niistä kuitenkin 6 voittoa, niin kyllä se menee plusmerkkisesti tilastokin. Mennään pelaajavertailuun nopeasti. Me kohdataan tuosta alta pois. Sentterimatchoppi tänään. Timasi vastaan Krisutus. Krisutus pelannut kaikki me pelit tuossa sentterin tontilla tällä kaudella. Tulosta on tullut 44 pinnaa, mutta Timasilla 24 peliä, 4 peliä vähemmän, mutta pisteet on tullut myöskin mukavasti 42 kappaletta, joten molemmat herrat ovat suoriutuneet hyvin tuonne hyökkäyssuuntaan laitureihin, kun mennään. EA Punkka, Juikelson, Savo eSportsilla vastassa on JM98 sekä Mosia, Alex Kähkönen tuolla YMKn puolella. Kähkösellä tosiaan tällä kaudella yhtä vaille. Me kaikki kamppailut pelattuneet Juikelson on huilannut yhden ottelun parin, mutta pinnoja on tullut tasaiseen tahtiin kaikilla näillä herroilla. EA Punkka, hänelläkin pisteennätys elitessä niin kuin Joona Muonallakin. Eli tästäkin matchupista löytyy sellaisia kavereita, jotka ovat ylittäneet itsensä tämän kauden aikana. Ja pakisto, sitten kun siihen mennään, sieltä löytyy Jamoa, sieltä löytyy Nylanderia YMKn puolelta. Todella laadukas kaksikko ja talonmies uutena kaverina tälle kaudelle tuohon Savon rosteriin. Mr. Nipsuli, nykyinen kapteeni, pisteitä hurjalla tahdilla tällä pakkiparilla. 21 ja Nipsuli 28. Viime kauden pistemäärä 18 paunaa pantiin aika selvästi uusiksi tällä kaudella. 10 pinnaa oli jo edellä. Ronika Jaan, joukkueen kapitaano, puolustuksen liideri, on ollut kyllä isossa osassa ja tulee varmasti myöskin tässä otteluparissa olemaan isossa osassa. Kaalattiin nopeasti tuossa laiturit ja sentterit läpi, niin kyllä siinä myöskin Eabunkalla on komea pistemäärä, 55 pinnaa tehty, ja Tim Hess, Timasi, saksalaisprofessori, tehnyt oikeastaan joka kaudella hyvää tasasta tulosta, niin on myöskin sentteriosastolla kova luu YMKn puolella. Siinä vielä maalivahti vertailumme Roisto vastaan Benu. Siinä on kaverit, joihin kannattaa tänään katseita laittaa erittäin vahvalla okulaareilla. Kun ensimmäinen kamppailu YMKn ja Savon välillä, se on valmis alkamaan aivan näillä näpyttimillä.
Tärppejä ei ennätetty tuosta kahlata lävitse, kun tuossa ottelu on jo alkamassa, mutta sehän ei meitä haittaa. Tärkeintä on se, että saadaan tuosta peliruutuun mahdollisimman nopealla aikataululla. Mutta sellaisia tosiaan pointteja tuosta otin ylös ennen tätä ottelusarjaa, mistä nyt puhuttiinkin jo tuossa laitureiden pisteennätyksiä, mistä nyt käytiinkin jo läpi. Ea Puukka, JM, molemmat tosiaan pistäneet omat ennätyksensä uusiksi ja kertoo siitä, että mä parantavat koko ajan menoaan tuolla eliten puolella. Ja tämä on kuitenkin iso statementti, yli 50 pisteen kausia, niin ei niitä nyt ihan joka herra kuitenkaan pysty pelaamaan. Joo, ja se kertoo myöskin, että miten tämä skene kehittyy. Enää niin kuin ei pelkästään katseet siirry, että miten Haavun pelaajat tai Filan pelaajat tai tätä nykyään H-Retsin hyökkäjät tekee, vaan ihan niin kuin puhutaan tämmöisestä joukkueesta, joka niin kuin taistelee viimeisistä sijoista pudotuspeleihin, niin silti pystyy tehdä tommosia pistemääriä, kenelle varmasti tuttuja pelaajia, varmasti niin kuin kaikki tietää, että osaa pelata, mutta kovia henkilökohtaisia pistemääriä. Kertoo myöskin siitä, että suomiskene on aika hyvissä käsissä, mitä tulee NHL:n puolelle. On todella hyvissä käsissä. Nyt sitten tämän illan niin sanottu herkkupala, nimittäin YMKA vastaan Savomaa. Siellä pelataan jo tosiaan 4 minuuttia tästä kamppailusta. Ei vielä kuitenkaan paikkoja kumpaakaan suuntaan. Ea Puukka, joukkueen paras pistemies. Maalipörssissä ollaan pitkällä. Ea Puukan kausi, se on ollut menestystä täynnä. Tietysti jos miettii maalipörssiä tämänkin kauden osalta, niin siellä ollaan sijalla 5 tällä hetkellä. Korjaan itse asiassa ollaanko kyllä sijalla 5, ja kun katsoo minkälaisia kavereita siellä on EA Punkan takapuolella, niin muun muassa Havun paras maalintekijä Puonzo, niin sanottu tähtilaituri, niin tehnyt vähemmän maaleja tällä kaudella kuin EA Punka, ja se on sellainen kuitenkin, mikä voidaan jo melkein lyödä CV. Kyllä, ja 99 veto ennen tämän illan kamppailua, että se kertoo myöskin, että mies, ui mikä paikka tulee siinä, mutta ampuu ohi. Mutta tosiaan on ollut myöskin halukas ratkaisemaan melkein 100 vetoa tähän runkosarjaan. Se on kolmanneksi eniten kaikista näistä eliten pelaajista. Niin on ollut ratkaisuhalukas, myöskin tulosta on tullut, mutta olipahan Arttu siinä mesta, mutta päätyplankkiin kapsahtaa. Plankkiin kapsahtaa me Juigelsson, joka tosiaan hyökkäistä vetää nyt vähiten sitten Savo Esportsin porukasta. Siinä on käytännössä puolet maalista tyhjänä. Ja nyt sitten ensimmäinen erikoistilanne tähän kamppailuun. YMKA Esports pääsee ylivoimalle. Ja tämän sarjan, niin kuin sanottu aikaisemmin, toiseksi paras alivoiman joukkojen Philadelphia jälkeen Savo Esports. Tappoprosentti vajaa 87 ennen tätä iltaa. Läpä on kyllä melkoiset asetelmat. Teo Bunkkamää pyrkii palaamaan Jugensonia läpi. Ei onnistu linjan taakse tämä tiputus, mutta hyvin pelataan sekuntia kellosta pois. Ja mä toinen minuutti rangaistuksesta, mä se on jo käynnissä. YMKAlta mä varsin mitään sanomaton YV, ainakin tähän mennessä, mutta nyt mennään nopealla toteutuksella. Maali taakse, loistava tilanne, mutta tämä JM syöttö, se kimpoilee keskialueelle. Ja tämä erikoistilanne alkaa pikkuhiljaa olemaan pelattu. Vielä kertaalleen tullaan Timasin toimesta. Kiekko viivaa, lähteekö veto? Ei vielä lähde. Hyvin pyörittää YMKAta loppuun. Vielä ja mikä kimmoke! Se lipuu kuin hidastetussa elokuvassa, mutta menee 10 senttiä takatolmasta ohi ja Savo selviää säikähdyksellä. Ja sitten tulee jo toiseen päätyyn. Vielä haetaan Kristuksen toimesta syöttöä takaa Aaltoon. Se epäonnistuu 8 minuuttia pelaamatta. 0-0 YMKAlla. Siinä oli se ensimmäinen paikka. Oli ensimmäistä paikkaa ja ihan hyvännäköistä ylivoimapeliäkin nähtiin. Nyt pääsee sitten puolittain karkuun. Katsotaan tämä tilanne ensin, mutta hyvin siinä puolustaa. Puolustaa sitten nähdäkseni Nylanderi tämän homman pois, mutta sen verran haluan nostaa tuota Savo Esportsia, minkälaisessa tuota formussa ne tällä hetkellä pelaa. Mun mielestä taisit myös itse nostaa myöskin tuolla Twitterin puolella, että aika hyvin pelas Philadelphiaa vastaan. 1-0 jatkoaika voitto tuli ja muutenkin taisi olla niinku kauden ehjimmät 60-piset siinä, niin myöskin Savon kannalta tähän niinku runkosarjan loppuun kuitenkin on saatu sitä ruuvia kiristettyä sen verran, että tällä hetkellä joukkue on ihan parhaimmillaan tuolla kentällä. Voiko olla niin, jos chatin viestit pitävät paikkansa, niin Pokers on playoffeissa, ohitti IQ:n. Jos Karkonun tämä kommentti paikkansa pitää, niin Pokers on siellä yllättänyt Philadelphian ja kimpoaa tuonne playoffeihin. Voi hyvänen aika sentään, tämä tietää sitä, että jompi kumpi näistä me joukkueista mahdollisesti on ulkona playoffeista, jos nämä pelit menevät niin, että kumpikaan ei pisteitä ota, ja jos tietysti jää jompikumpi joukkue yhteen pisteeseen, niin ollaan tasapisteessä IQ kanssa, ja sitten mennään vertailuun, jota en lähde edes tuota matematiikkaa tässä vaiheessa käymään lävitse.
Mutta kylläpä menee jännäksi. 0-0 tilanne, kuitenkin ensimmäinen tilanne tulee sinne maalille. Ja tämän ottaa Peru kiinni. On pelannut loistavan kauden, niin kuin sanottiin tuossa aikaisemminkin, joukkueen viimeinen lukko. Ja ottaa tästä tärkeän torjunnan ja liimaa kiekko vielä sinne varusteisiin. Mutta Savolle ensimmäinen kunnon maalipaikka, kun vajaa 3 minuuttia avauserää on pelaamatta. Ei vielä maaleja. Nyt ottaa sitten, nyt ottaa Krisutus ison aloitus voiton. Ja Bunkkaamää, hänet viedään karkkilavasta kiekkoja. Kuitenkin se maalin eteen ja Peru. Loistava torjunta, siinä on Krisutuksen paikka. Näistä voisi naulata, mutta Benu sanoo, nei, du kan inte komma här. Ja näin ollen, 0-0, ei maaleja, 2 minuuttia erää pelaamatta. Erinomaista torjuntatyöskentelyä Benuhilta, mutta on kyllä... Mikä laukaus! Herranen aika, talonmies painaa sieltä sellaisen piiskan, että oksat pois. Tammiset tirat, katsokaa tästä. Aloitusvoitto, kiekko viivaa suoraan syötöstä ja sinne helähtää. Ensimmäinen maali ja nyt kiristyy Ymkalla sitten kravatti ensimmäistä kertaa. Avauserää vasta mennään, mutta katsokaa mikä veto lähtee. Aloitusvoitto 100-0. Aloitusvoitot muuten 5-1 Savolle tähän mennessä, joten Timosi, nyt pitää herätä näin. Krisutukselta hyvä hyökkäyspäänaloitusvoitto, ja hyökkäyspäänaloitusvoitto, kun tulee tuolle 100-0, niin se on aika mainio maalintekopaikka. Hieno laukaus talonmieheltä, ja hei, se oli sitten hänelle puolestaan tällä kaudella, taisi olla kauden neljäs osuma. Ei hirveästi maalintiketilastossa ole paistatellut, mutta nyt isoon paikkaan tuli onnistuminen. Mutta olin tosiaan sanomassa sitä, että Pogersilta aikamoinen voitto. Philadelphia ei kertaakaan ole tappiota kärsinyt, mutta virtuaalikaukalla se tapahtuu meidän edessä, niin mennään takaisin sinne. Ai että mikä maalia! Välittömästi tulee statement myöskin Ymkan puolelta. Mosiaa pistää kiekon ala häkkiin. Ja näin ollen peli on tasan 1-1. Ja kauan ei Savo Esports pysty nauttimaan tästä johdostaan. Roisto ottaa ensimmäisen, mutta paluu kiekossa Mosiaa liikan kovin taklaaja. Viime kaudella pistemäärä jäi 28 ja nyt sitten kauden 18 kihaus ja 44. tehopiste. Peli on tasan 1-1. Jännitys tiivistyy ja tosiaan Laitinen laittanut chattiin, että jos kumpikaan ottaa, tai sanotaan näin, että jos molemmat ottavat vähintään yhden pisteen tästä, niin IQ on ulkona. Ja tietysti jos mennään tuohon vertailuun, IQlla on vähiten voitto ja maalierokkaan ei tosiaan kummoinen ole tämäkään illan jälkeen, niin siinä mielessä nyt joutuu IQ jännittämään. Jos tässä mennään tasalukemissa 60 minuuttiin, niin ilmeisesti playoff-joukkueet minun käsitykseni mukaan ovat silloin selvillä. Näin on. 31 pinnaa ei tässä tapauksessa riitä mihinkään. Että Pogers aika kivasti lähti sekoittaa tätä pakkaa ottamalla ja aiheuttamalla tosiaan Philadelphialle tässä runkosarjassa tosiaan taisi olla kauden ensimmäisen suoran tappio, mutta oli muuten iso maali Ymkalta. Tuommoinen koppimiehen koppimaali vielä tuohon. Savo ei päässyt erätauolle johtolukemissa. Se tulee vähän tuommoisella ruskealla tavalla toi maali. Se jää pomppimaan Roiston kannalta ikävästi tuohon maaliedustalle, mutta 1-1. Mun mielestä tämä on vähän tämmöistä alkusoittoa, minkä nämä joukkueet vielä tässä pystyy kahden ottelun aikana. Että kyllä tässä saadaan aika hieno loppu tälle illalle. Aivan varmasti saadaan, ja tietysti sitä en tiedä, että mitenkä paljon joukkueet seuraavat, mitä muualla tapahtuu, mutta varsinkin siinä vaiheessa, kun tauolle mennään, niin sitten viimeistään kyllä tietävät, mikä on tilanne. Eli se on tilanne, että pistekin riittää molemmille joukkueille jatkopaikkaan. Ja tuosta nähdään vielä tuo erittäin komea tasoitus. Maali, se on taistelumaali, jonka Mosiaa pystyy tekemään. Ymkön kannalta tärkeä häkki. Ja nyt mennään kohti tämän kamppailun toista erää. Savo Esports vastaan Ymka Esports. Toinen erä. Ja kun miettii lähtökohtia tähän päivään, IQ sijalla 6. Kaikkein parhaiten pulla tuunissa. Pokkers joutui pelaamaan pilaa vastaan, mutta kairasi jatkoaika pisteen sieltä. Ja sitä myöten tasapisteessä IQ kanssa. Ja voittoja on Pokkersillakin enemmän. Ja kun näitä tärpejä katsottiin IQn puolelta, niin käytiin läpi sitä, että voittoja on vähiten. Mutta jatkoaikatappiota 5 kappaletta ja sitä myöten sijoitus oli paras näistä, jotka taistelevat pudotuspelipaikoista. Mutta tänään se on, ainakin näillä tuloksilla se on kostautumassa kyllä tuo. Juuri näin, että ne jatkoaikatappiot, ne näkyy nyt kyllä niin ikävällä tavalla siellä sarjataulukossa IQn kannalta, kun varsinkin kun tänään tuli vielä 0 pistettä, niin joudutaan jännittämään, miten muualla pelataan, ja Pokers otti tosiaan ton ison päänahan, niin oli parhaiten pulla tuunissa tähän iltaan lähdettäessä, mutta nyt siellä pureskellaan kynsiä sitten kyllä toden teolta.
Aivan varmasti pureskellaan tasalukemissa niin kauan kuin mennään, niin IQ on silloin ulkona. Se pitää tässä muistaa. Mä nyt katsellaan sitten, mitä tästä me Juikensson rakentaa. Kiekko kolmassa mä sieltä siivoaa Ymkaan ja tulee kahdella kautta vastaan vasta hyökkäykseen. Nyt on mukana myöskin JM siellä vasemmalla kaistalla. Paahtaa keskellä tällä hetkellä. Hyvin puolustaa kuitenkin myöskin Savo Esports. Ei vaikeuksia. Sitten lähtee kriisiutus vauhtiin. Mies paahtaa oikea laittaa sisään. Tuo hienosti kiekko sitten irtoaa. Timasi siitä. Tekeekö vielä tästä keikä? Tee loisto! Ja nyt sitten meinaa vähän väpättää siellä Savokin tolppien välissä. Jännitys nousee. 7 ja rapiat. Ottelun toista erää pelattu. Siinä oli jälleen Hessin direktööri päästä karkuun, mutta siitä ei tulosta tule. Moukku lähtee. Roisto lukee tämän, torjuu seuraava veto ja sitten on Timasin paikka, vielä lähtee hakemaan syötön keskelle, kiekko viivoo sieltä seuraava veto ja Savo tilkitsee 4 pelaajalla maalin edustan. Nyt pyritään blokkaamaan noita vetoja, joita Ymkä hakee kaukaa maalista, tulosta ei tule, mutta tämä toinen erä, se on ehdottomasti ollut kyllä Ymkalle huomattavasti parempi kuin mitä avaus 20. Ensimmäinen kymppi ollaan menty Ymkän merkeissä. Ja Timasi otti tuossa äsken hyökkäyspään aloitusvoiton ja sen jälkeen rupesi tulemaan tulta. Rupesi tulemaan tulta vasemmalta ja oikealta ja Roisto siellä oman puolustuspelin lukkona, mutta nyt sitten todella hieno ohjaus. Ja Joona Muona. Se on vain sillä tavalla, että näistä tämä kiekko häkkiin kun pannaan, niin nyt sitten Savolle tulee jännittävät paikat. JM lapaa väliin ja nimeä sinne NHL Gamerin uutispalstalle. Ymkan kannalta jättimäinen maali 2-1. Voi jestas, mitä? Mitä ne ei tällaista vaan käsi kirjoittaa? JM, se on maalintekijän maali. Lapa jää hänä 30. kihaus tälle kaudelle. Joten kyllä tässä joutuu Savokin vielä töitä tekemään. Ottelu on puolimatka Grouvissa. Ymkä johtaa 2-1. Todella upea ohjausmaali. Joskus nähdään näissä peleissä, että ohjausmaalit on vähän semmoisia, että lähdetään viivalta toimittamaan ja joku laittaa sattumoisin mailaan väliin, mutta tämä oli kyllä haettu juttu. Viivalta lähdetään hakemaan just oikean korkunen laukaus, just oikean aikainen liike Muonalta ja hieno ohjaus ohi Roiston ja Ymkä johtaa peliä 2-1. Nyt on sitten ottelun puoliväliä ylitetty ja mennään kyllä aikamoista tahtia, että kyllä tässä vielä Savollakin on varmasti oma sanansa sanottava. Aivan varmasti, mutta jos näihin lukemiin mennään, niin toisen pelin alussa Savo eSports on sijalla 9, 30 pisteellä, jos tästä nyt pystyy Ymkä ottamaan varsinaisella voiton. Ja IQ varmasti jännittää, kannustaa Ymkaa siellä orjasti ja seuraava toimitus, erikoinen poppu siihen etutolpalle. Sen ottaa Roisto kiinni, 6 rapiat ottanut toista erää, tosiaan pelaamatta. Ja kohta mennään sitten päätöserää kohden, joka johtaa edelleenkin tosiaan aloitustilastoa vie krisutus, mutta Timasi alkanut saamaan pikkuhiljaa aloitustoimintaansa myöskin kuntoon sieltä ja rysty heijari. Se tulee yllättävällä tavalla sinne maalille, mutta Roisto on hereillä, ottaa sieltä Ron Hextall-maisen kilpiliiman ja tällä torjunta. Aloitus jää kuitenkin tuonne Savon alueelle ja kyllähän tämä niin kuin sanottu, toinen erä. Se on ollut Ymkan erä ehdottomasti. Ja Timasi kaivaa koko ajan näitä aloituksia. Jälleen aloitusvoitto, jälleen annetaan sitten omalle hyökkäystroikalle mahdollisuutta hakea lisää osumia ja siellä haetaan irtokiekostakin paikkaa, mutta Savo puolustaa, mutta Timasi on parantanut tuo aloitusosastolla, niin kuin se tuossa vähän peräänkuultiin ensimmäisessä erässä, että nyt pitää niitä aloituksia voittaa, kun ensimmäiset 6 meni 5 krisutukselle, mutta tällä hetkellä saksalaisprofessori hoitaa tota tilastoa. Roisto Mörti, siinä näkyy muuten laukaukset ottanut toiseen erään 5-0 Ymkalla, joten ansaittu johto tästä ja jälleen aloitusvoitto hyökkäys päädyssä. Nyt ottaa Timasi isoja aloitusvoittoja omalle joukkueelleen. Timasi kiekko on kulmassa, tämä ottaa kuitenkin Savoja, sitten lähdetään 3-2 vastaan vasta hyökkäykseen. Ea Bunka paattaa sieltä laidalta ja tunkee maalille, missä se on? Nyt kaveri hoitaa siellä, Peru heittää melkoisesti Tinkerin loikankin sinne, mutta ei saa kiekkoa haltuun. Juikensson, Krisu, hirvittävä pommi lähtee Nipsulin lavasta. Eikä mene. Nyt ottaa Penu sitten Game Saverin tähän. Mitä tapahtumia tähän vielä nähdään. Ja sen uskaltaa nyt jo luvata. Kolmas erä tulee olemaan pelkkää kermaa. Ai että! Kolmas erä tulee olemaan aivan hurjaa. Ja sitten kun mietitään, että Game 2 vielä entistä hurjempi, kun tiedetään minkälaista asetelmista siihen lähdetään, minkälainen panos siinä on. Ja edelleen mennään niin pienissä marginaaleissa tässä näin, että yhden maalin johtoasemassa Ymkä tällä hetkellä porskuttaa, mutta en tiedä porskuttaako kaukaa. Kauan saadaanko sitten tähän erän loppuun vielä Savon tasoitusmaali ainakaan tästä hyökkäyksestä, mutta nyt mennään oikeastaan päästä päähän. Kumpikaan ei selkeästi ole niin kuin niskan päällä, että Savokin alkaa heräämään nyt sitten mitä enemmän tämä toinen erä vanhenee. Tuossa oli hyvää paikkaa jo äsken.
Ja lukee Savon maalintekijä talonmies tuon läpi syötön, nappaa lätyn ilmasta haltuun. Puoli minuuttia ottanut toista erää jäljellä. Ymka on yhtäkkiä kamerat myöskin aloitus tilaston kärkeen. Timasi parantanut kuin sikajuoksu on ottanut edetessä. Sen jälkeen Eabunka, kaunis on pyörähdys. Ja seuraava tilanne, hurja tilanne maalilla. Kiekko jää mennä elämään hetkeksi aikaa sinne. 5 sekuntia ottanut toista erää jäljellä. Ymka tarraa edelleenkin kahdessa pisteessä kiinni. Ja Savo on tällä tuloksella edelleen ulkona playoffeissa. Piste vähintään, se riittää molemmille joukkueille jatkopaikkaan. Ei tule maalia tämän erän loppuun. Viimeinen 20 pelaamatta, laukaukset 8-7, mutta toinen erä. Se oli ymkämerkkinen ansaittu johtomaali. Hienoja maaleja muuten nähty. Hienoja maaleja, varsinkin tämä Joona Muonan ohjausmaali, mikä tästä otetaan mukaan. Siitä lähtee erinomainen toimitus sieltä viivalta ja on kyllä komea ohjaus kultakypärältä ja hänelle sitten tosiaan lisää pistesarakkeeseen merkintöjä. Mutta tässä nähdään näitä Savonkin paikkoja. Et siihen erään loppuhetkellä saatiin näitä paikkoja, mutta hyvin on kyllä Benu pelannut tolppien välissä. Että Ymkalla edelleen se niukka johto pysyy. Maalivahdit ovat pelanneet hyvän ottelun mielestäni kuitenkin tähän mennessä. Roistokin siellä on ottanut muutaman kappaleen hyviä torjuntoja ja antanut joukkueelle mahdollisuuden voittaa, mutta Savo tarvitsee vähintään yhden maalin. Jos se maali tulee, jos mennään tasalukemissa, niin kertaan vielä. IQ sen jälkeen ulkona pudotuspeleistä. Jännitys tiivistyy. Näillä lukemilla vielä jännitystä riittää tuohon toiseen otteluun. IQkin osalta Savokin tarvitsee vähintään yhden paunan tuonne sarjataulukkoon. Tuleeko se tämän ottelun aikana? Tuleeko se toisenkaan ottelun aikana? Sitä jännitetään tässä edelleenkin. Hyvä kiekko riistoma keskialueella, Mr. Nipsuli. Kapteeni näyttää esimerkkiä. Tästä kyllä oma joukkue kiekkoa saa korkealta prässää tällä hetkellä. Savo ja prässin alta päästään pois puolittainen 2-1. Siinä on JM karkaamassa nyt tästä Eabunka vauhtiin. Kultaisella kypärällä punnertaa sinne maalille ja hirmuinen. Käytännössä väkisin pyritään punnertamaan kiekkoa tuonne maalin sisään. Ei tule tulosta. Juigensson Eabunka maalille kresotukselle tarjoillaan. Eikä mene. Hyvin puolustaa Ymka nämäkin tilanteet. Ensimmäinen vitonen alkaa olemaan täynnä ottanut päätös erästä, eikä maaleja vieläkään. 2-1 Ymka johtaa. Huijakka. Nyt alkaa kohta. Alkaa Savolla se jännitys tiivistymään. Maali pitäisi jostain pystyä pieräisen. Jostain pitäisi saada se maali aikaiseksi ja hyvin pelaa koko Ymkan viisikko tuota omaa aluetta. Jokainen hoitaa oman tonttinsa ja siellä kyllä viimeiseen asti puolustetaan, että Savo ei pääse hyviltä maalintekosektorilta ainakaan vielä maalintekoa yrittämään, mutta nyt tullaan hyvällä vauhdilla kunnes tuomarin pilli soi ja nyt sitten erikoistilannetta pukkaisi. Nyt pukkaa erikoistilannetta. Ymkan AV tällä kaudella se ei ole kovinkaan kummoista ollut. Vajaa 70 ja aloitus voittokrisutuksella. Purku paikkaamme, joka ei kuitenkaan onnistu. Juigensson krisutus ja harhailee kiekon omaan päätty. Nyt huomaa kyllä Oskari, alkaako vähän jännittää he krisutustakin. Kova paikka, maali pitää jostain tehdä ja nyt ei niin tällaiseen vapinaan ei ole varaa yhtä. Ei ole, se on heti puoli minuuttia pois tästä etsikkoajasta, kun joudutaan hakemaan vauhtia omalta alueelta, mutta nyt tullaan tänne hyökkäysalueelle ja tullaan kauniisti, mutta hyvin, mutta hieno torjunta. Ja jäätävä torjunta! Vielä tullaan! Juigensson hakee takaylä peltiä siitä, Mr. Nipsuli pitää vielä kiekon alueella. Ja pystyykö pitämään sen pidempään? Ei pysty, vaan tämä erikoistilanne valuu käsistä. Ymkä taistelee ja taistelee edelleenkin johtoasemassa. Vielä kertalleen päästään ylivoiman aikana tuonne alueelle sisään. Ea Bunkaa tuo sisään oikea kaista. Bunkka uudelleen, pääseekö tarjoilemaan sinne maalin? Äidyspyhörädys, rystyy Halmari. Se lähtee siitä läheltä maalia, mutta menee ohi. Ja Ymka selviää, Mr. Nipsuli, krisutus ja kaarokset keskialueella. Savon kirjo on alkanut, riittääkö se mihinkään? Ja krisutus, mihin paikkaan kaveri ottaa tähän kakkosen hyökkäyspäädyssä? 10 minuuttia jäljellä oma joukkue on tappiolla. Nämä on isoja juttuja. Siinä oli tarkoitusperät hyvät ottaa siinä oman hyökkäysvivan päälle vielä riisto nopeasti, mutta sitten vähän huolimattomasti tullaan mailalla siihen. Ja nyt olisi Ymkalla paikka sitten siirtää itsensä kahden maalin johtoasemaan, mutta toistaiseksi erikoistilanne pelaaminen alivoiman saralla on ollut molemmilla joukkueilla hyvää, mutta katsotaan miten nyt käy. Ainakaan nämä alkuhetket ei paljon Ymkaa maita. Vaikea on Ymkallamme kiekon ylös tuonikin kanssa. Kiekon nappaa Timasim oikealle kaistalle Mosiaam. Yksi maali jo tänään. Nyt tullaan sitä oistavasti. Tullaankin loistava hyökkäys! Ja veto lähtee. Hirmuinen raippa, mutta menee kuitenkin ohi maalin. Ja nyt on sitten Savonlamme paikka jopa alivoimana lähtee tästä hyökkäämään. Kiekko punaisen jälkeen päätyy. Ja peli jatkuu virille viittä vastaan 8 minuuttia. Savolla aikaa tehdä vähintään yksi maali. Ja varmistaa tällä tavalla pudotuspelipaikkaamme molemmille näille joukkueille. Mutta antaako Ymka sitä? Se on toinen kysymys. Timasi hakee niin
sanottua insurance markeria. Loistava syöttö maali kulmalle. Veto kuitenkin kimppuille ohi. Maali Savo puolustaa hyvin. Ja näin lähtee vasta hyökkäys käyntiin. Lähtee hitaasti. Mister Nipsuli. EA Bunkka. Ja Bunkka joukkueen paras maalitekijä. Maalipörssin viitonen. Ei vielä maalia tänään. Ja nyt katsellaan sitten, mikä on Savon ratkaisu. 6 minuuttia aikaa tehdä vähintään yksi maali. Juigelsson. Karvauspeli toimii. Loistava EA Bunkka. Ja maalin eteen. Ja tiivis on Ymkan puolustus. Koko viisikko maalin edustalla. Kiekko viivaan. Ei mitään toivoakaan mennä läpi tuosta muurista. Ymka pistää pussin maalin eteen, se kannattaa. Siellä on jokainen suojus tällä hetkellä laukauksen tiellä. Sinne ei hirveästi Penuhilla edes torjuntamerkintöjä tuu, koska siellä oma viisikko blokkaa näitä laukauksia. Enää on 3,5 minuuttia muuten Savolla aikaa tässä game ykkösessä saada se yksi maali ja venytettyä tätä ratkaisua jatkoajalle asti, mutta vaikeeta se on, koska Ymka puolustaa kyllä ihan viimeiseen tuumaan asti, mutta tuleeko sitten tästä? Ei tuu. Benu on tolppien välissä hereillä. On hereillä Timasion läpiroisto, mikä game saver. Viimeinen 2 minuuttia Savolla aikaa tehdä vähintään se yksi maali. Nyt ollaan sitten JM on läpi tästä. JM läpi ei ennätä millään Savon puolustusroistoa. Heittäytyy pötkälleen siihen. Viimeinen minuutti käyntiin. Mikä Hitchcockin loppu tähän? Ja IQ pureskelee kynsiä siellä puhtaaksi tällä hetkellä. Jos Savo tekee maalin, niin IQ on ulkona. Viimeinen minuutti aikaa. Mikä loppu? EA Bunkka. Ymka puolustaa siniviivaa. Ja nyt katsellaan JM:n ratkaisu. Ei pysty pelaamaan aikaa tämän pidempään. 40 sekuntia samalla aikaa. Nyt tullaan väki sinne hyökkäysalueelle kiekon kanssa. Hyvin puolustaa Ymkakin. Ei se kuitenkaan riitä mihinkään. Seuraava tilanne. EA Bunkka joutuu asettelemaan sen aikaa. Penu ennättää tuohon kiekkoon. Nyt lähtee JM karkuun sitten. Ja tähänkö se ottanut sitten ratkeaa talonmies. Ja vielä kertaalleen loistava syöttö sen poikittain. Mutta nyt ehkä nautiskellaan liikaa. Juigelsson menettää kiekon. 15 sekuntia. Ja Ymka taitaa viedä voitto tästä. Nipsuli 2-1. Ja nyt on sitten mahdollistunut JM. Puolittaa vapaalle 10 sekuntia. Hirsti pelataan kellosta sekuntia pois. JM pistää vielä toiseen kulmaan. Ymka voittaa tämän pelin. Kyllä. Muutama sekunti enää. Savolla ei ole mitään toivoa. Kyllä se näin on. Että Ymka tämän ensimmäisen kamppailun vie lopulta yhden maalin marginaalilla. Savo nakuttaa 12 vetoa kohti maalia, tekee yhden kaapin ainoastaan, se ei riitä. Ymka tulee maalin takaa, tulee tasoihin ja menee lopulta ohi. Hieno ratkaisu maali JM:ltä tuohon ja kyllä täytyy myöntää. Nyt tulee jännitystä toiseen peliin. Nyt tulee jännitystä toiseen peliin ja en ole kyllä kaikkia Ymkan otteluita runkosarjan saralla nähnyt, mutta voisi väittää, että varmaan menee ainakin top 3, miten joukkue sitten on pystynyt runkosarjassa pelaamaan, koska tosi ehjä 60. Ja niin kuin koko viisikolta, kuten todettua, uhrautuvaa peliä. Benu etunenässä, erinomainen peli tolppien välissä, tossakin loistava seivi. Hieno voittomaali nähtiin, hieno nousu, se laitettiin vilkku päälle, tultiin rinnalle, mentiin ohi, puolustettiin johtoa loppuun saakka. Ja nyt sitten on kyllä, on panosta Game 2 lähdettäessä ja me käydään niitä sitten hetken päästä läpi kimpassa. Kyllä vain. Huhujakkaa. Tuossa nähdään vielä noita parhaita torjuntoja. Molemmat maalivahdit loistivat omissa päädyissään ja siitä kertoo myöskin maalimäärä ainoastaan 3 kaappia tämän kamppailun aikana. Ja kyllä, tämän ottelun man of the match Penu ehdottomasti. Me mennään tässä vaiheessa pyörähtämään lyhyellä mainoskatkolla. Mainoskatkon jälkeen palataan studioon ja pureskellaan tuota toista kamppailua, joka varmasti alkaa hetken kuluttua. Totuus on se, että panosta riittää toiseen peliin ja Savon pitää saada vähintään yksi pinna, jos pudotuspeleihin mielii. Ymka siellä jo on tällä hetkellä. Tuleeko ulos puhallus? Se nähdään hetken kuluttua. Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Ja tervetuloa takaisin. Siinä nähdään myöskin tuloksia otteluista tältä päivältä. IQ Goons, se ottelusarja meni siis puhtaasti 2-0-4-0 Goonsille. Ja IQ on se joukkueemme, joka joutuu vielä jännittämään tätä viimeistä ottelua, kun Ymka voitti Savo eSportsin lukemin 2-1. Ja näillä tuloksilla
Muistakaa se, jos Savo Esports jää nollaan pisteeseen seuraavasta kamppailusta, niin Savo on se joukkue, joka jälleen kerran jää nuolemaan näppejä, niin kuin viimekin kaudella hyvästä noususta tämä huolimatta jäi pudotuspelien ulkopuolelle. Nyt sitten kohtalona on 9. sija, jos yhtään pinnaa tuosta kamppailusta ei tule. Tuosta nähdään myöskin tuloksia tältä päivältä. Havu voitti ensimmäisen pelin Färjestadia vastaan, toisen kamppailun puolestaan voitti sitten Färjestadia ja varmisti näin ollen myöskin pisteiden osalta tuonne 4. sijan sarjataulukossa. Eli ensimmäinen ottelupari, se on ainakin tässä vaiheessa jo selvillä. Nimittäin Färjestad kohtaamme Kunssin ensimmäisellä kierroksella sijat 4 ja 5 vastakkain. Se on varmaa, kaikki muut käytännössä ovat vielä kysymysmerkki. Helsinki Retse voitti molemmat kamppailussa Northern Sendersia vastaan, eli se tietää myöskin sitä, että Northern Senders joutuu jännittämään tuloksia muista peleistä. Jyppi voittanut ensimmäisen pelinsä Syrjiä vastaan, eli sielläkin pelataan isoista asioista. Ja jos tuosta nyt Jyppi pystyy jollakin ilveellä vielä kampeamaan itsensä ainakin tasapisteisiin Northern Sendersin kanssa ja jopa ehkä tuon karsintapeikon paremmalle puolelle, niin nostan kyllä hattua. Sarjataulukko, jos se meillä on nähtävillä, toivon ainakin, että se tietyllä tavalla on päivitetty ja onkin. Nyt nähdään tuosta tuo päivitetty sarjataulukko ja ai ettien, että mikä tilanne. Zürich vastaan Jyp. Mikä panos tuohon viimeiseen peliin? Sen ottelun, jos sen pystyy Jyppi viemään, 11 voittoa silloin, Northern Ascendancy ja Zürich Esports joutuvat karsimaan ja Jyppi aivan viime tingassa vielä nenäpinnan yläpuolelle. Siinä on kaksi isoa Esports-organisaatiota. Sveitsi vastaan Suomi-mentaliteetilla, kun katsotaan tuota Zürich vastaan Jyppi, että pelataan isoista asioista myöskin tuolla niin kuin tyvi päässä niin sanotusti, mutta IQ on 31 pinnaa. Se ei siitä muutu, vaikka joukkue varmasti haluaisi sen vielä muuttuvan johonkin suuntaan. Siinä äsken kannustettiin YMKAa äskeisessä pelissä, mutta vielä on panosta sitten tämän Game 2 osalta, että kuka sitten sitä pullahtaa ulos ja kenellä on sitten paikka auringossa. Panokset ovat jäätävät, nimittäin YMKA tosiaan nousi tuolla äskeisellä voitolla 32 pisteeseen, Pokkers 7, YMKA siis 6, IQ tällä hetkellä 8 ja Savo Esports sijalla 9, kun lähdetään runkosarjan viimeiseen otteluun. Jokainen tietää kyllä homman nimen. Jos Savo saa pisteenkin, IQ on se joukkue, joka tasapisteessämme joutuu luovuttamaan paikkansa pudotuspeleissä, mutta jos Savo tuosta nollille jää, niin sijoitus 9, joka ehdottomasti varmasti tuolle porukalle, ja tiedän kyllä sen itse joukkueen GM:nä, että on iso pettymys, jos vielä kuitenkin kammetaan uros pudotuspeleistä. Aivan järkyttävät panokset tuohon viimeiseen. Nyt kun rupeaa miettimään, niin onhan tämä ihan jäätävä tilanne. Kyllä, ja sulla GM-henkselessä ihan varmasti haluat, että Savo ottaa tästä tuloksen ja joukkue pääsisi hienosti pudotuspeleihin sitten mittaamaan vielä kunnolla, mihin joukkueen sitten lento sitten vielä riittäisi, että varmasti niin kuin sunkin housuissa tällä hetkellä toi Game 2, niin kyllä se aika hermeettiseltä varmaan tuntuu. Kyllä varmasti. Joukkue tosiaan Savo Esportsista tässä puhutaan, niin viime kaudella tosiaan niille katsojille, jotka eivät seuranneet kautta, niin tuo viimeinen puolikas oli Savolta erittäin hyvä. Taidettiin olla pistetahdissa, oltiinko kolmanneksi paras tuo viimeiselle puolikkaalle, mutta alkukausi huono sellainen. Se pilasi pudotuspelihaaveet silloin. Nyt tarvitaan sitten vähintään yksi pinna. Mielenkiintoista nähdä, että minkälaisella taktiikalla joukkue tuohon peliin lähtee. 60 minuuttia, Oskari, ei varmasti pystytä pelkkää bussia pelaamaan. Pakko on lähteä kuitenkin omaa peliä tuossa rullaamaan, mutta nyt tässä tulee kyllä mausteinen peli, jos tuosta onnistuu YMKA maalin tai kaksi kärsemään tuohon ensimmäiseen erään tai kahteen, niin Savolla kiristyy. Nimenomaan nyt varsinkin korostuu tuo ensimmäisen maalin merkitys, että kumpi sen pystyy tekemään. Äsken Savo pystyi sen tekemään, mutta siitä ei kuitenkaan niinku pystytty sen enempää omaa peliä niinku noususuhdanteessa niinku jatkamaan ja iskemään lisää osumia. Äskeisessä pelissä ensimmäisen maalin teko hetki tai se merkitys ei ollut ihan semmoinen, mitä mä veikkaan, että nyt tässä jälkimmäisessä tulee olemaan. Että nyt varsinkin punnitaan se, että kumpi sen ensimmäisen maalin pystyy tekemään. Ja Savon näkövinkkelistä, jos YMKA sen tekee, niin nimenomaan niin kuin äsken sanoit, niin sitten rupeaa vähän, voi ruveta sitten siellä pannassa kiristämään ja rupeaa sitten tulemaan kello vastaan, et cetera, et cetera. Että ensimmäisen maalin merkitys on iso. Se on iso ja katsella, mihin suuntaan ottelu tuosta lähtee. Niin kuin kuvattu kertoo, niin kohta ollaan valmiita aloittamaan tämän runkosarjan viimeinen ottelu suorassa lähetyksessä. Panokset eivät voisi olla tämän suuremmat.
Savo tarvitsee pisteitä. Joukkueen sijoitus tällä hetkellä sarjataulukossa 9, kun Ymka eSports puolestaan kammennut itsensä jo siellä 6 tällä hetkellä. Näyttää siltä, että Pokkers on jäämässä toisesta pelistä tosiaan ilman pisteitä, niin heille se yksi tasuri piste tarkoitti sitä, että onnistuvat kuitenkin tuon pudotuspelipaikan itselleen varmistamaan. Ja IQ on se joukkue, joka nyt jännittää sitten oman elämänsä puolesta. Tällä hetkellä sijoitus vielä 8 niin kauan, kunnes jos Savo tuosta vielä pisteen ottaa, niin nyt sitten katsellaan. Tähän se kaikki ratkeaa. Tämä runkosarja 8 parasta joukkuetta on selvillä ehkä 60 minuutin pelin jälkeen. Tai itse asiassa on selvillä. Jos mennään jatkoajalle, niin 8 parasta joukkuetta on siinä. Ja IQ pullahtaa ulos. Eli siinä mielessä 3 erää riittää meille siihen tietoon, että ketkä kaikki menee playeriin. No just näin. Että tilastot ei valehtele. Ei valehtele sitten sen osalta, että 3 erää. 3 kovaa 20 vielä nähdään tähän illan loppuun, että nyt tulee vaan sieltä tietokonetuoleista ja nojatuoleista tiukasti kiinni, koska nyt rupeaa tulee kyllä höpinää töttöön, kun Savo eSports lähtee pelaamaan Ymkaa vastaan ja Savo tarvitsee tästä tuloksia. Ymka varmasti haluaa myöskin jatkaa voittojen saralla, niin kuin äskeisessä pelissä onnistui. Niin tuo asia, mistä otinkin jo kiinni tuossa äskeisen kappaleen jälkeen, että ettei vain Ymkalle tule se ulos puhallus, kun joukkue pystyy varmistamaan tämän pudotuspelin paikkansa, että tavallaan kuitenkin lähdetään hakemaan sitä voittoa vielä tähän toiseen peliin, vaikka tiedetään, että nyt voidaan jo hengittää. Nyt voidaan pikkasen löysätä tässä housun nappia, ei tarvitse enää niin hirveästi kiristää, vaan voidaan niin sanotusti rallatella tämän runkosarjan loppuun saakka, kun paikka auringossa on selvä EA Punkan paikka, mikä blokki tulee Jamolta siihen. Jamo pelastaa tämän maalin, EA Punkka, maalipörssin viitonen, vielä tänään ilman maalia. Iso levitys tulee ja suoraan syötöstä lähdetään hakemaan, mutta puolustaja Jamo erinomaisesti tilanteessa edessä ja pelastaa tämän tilanteen lukemat edelleen 0-0, kun ensimmäinen 5 minuuttia menty. Muistakaa, rakkaat murmelit, tosiaan tuo meidän raffle tuolla chatin puolella. Risu Aita via Play ECL. Siellä pääsee osallistumaan 1 kuukauden katseluoikeuden arvontaan, joka sitten arvotaan yhdelle onnekkaallemme. Katseluoikeus siis via Play-palveluun. Sehän on niin sanottua hermetiaa jollekin yhdelle onnekkaalle karvanaamalle siellä ruutujen toisella puolella. 7 minuuttia tätä jännitysnäytelmää käyty. Ei vielä maalin maaleja. Ja kyllähän tässä tietysti meidän Savon kannalta niin kauan kuin mennään 0-0, niin se varmasti kelpaa, mutta se maali olisi hyvä kyllä varmasti mustapaitojenkin saada, mutta katsotaan kumpi sen ensimmäisen kihauksen tekee, todennäköisesti jompi kumpi, ennen kuin ne 60 minuuttia mä kongi kolahtaa, Mr. Nipsuli. Krisutus, Nipsuli uudelleen, Punkka menettää kiekon, Krisutus taustalta, Punkka, ja nyt on vaarallinen kaveri, ja mikä veto tulee! Ja kiekko ensimmäistä kertaa häkkiin, Juvigensson ohjaa siitä maalin edustalta, tekee käytännössä samanlaisen maalin, mitä tänään nähtiin tuossa aikaisemmin JMLtä, ja nyt syötetään sitten Ymkalle sitä omaa karvasta kalkkia. Veto tulee viivasta, Punkka syöttää, Nipsuli tulittaa, ja Juvigensson kädet Jumalan armosta Savon kannalta. Jäätävän iso maali ja IQ. Nyt on IQlla sitten jännät paikat. Jäätävän iso maali ja jälleen nähdään ohjausmaali. Ohjaamoon 2 isoa peukkuu täältä päästä. Timasu painaa siellä rastia heti, että nyt jätkät uudestaan kiekko jäähän. Näitä hidastuksia ei katella, mutta meitä lähtee. Laitetaan ohjaamosta vielä instant replay tulille. Ja me nähtiin tosiaan se, että ohjaamalla tuo maali syntyy, iso maali Savo eSportsille ja IQ-pelaajia varmasti jännittää. Ja nyt tietysti on Ymkalla se tilanne. Ymkä on jo varmistanut paikkansa jatkopeleissä. Riittääkö nälkää, riittääkö yritystä viimeiseen asti, kun nämä on sellaisia pelejä kuitenkin, mitkä ratkee todennäköisesti maalin erolla. Nämä on tiukkoja kamppailuita ja se, että riittääkö se viimeinen puristus, koska se on nämä markkinoinnit on niin äärimmäisen pieni ja se, että kummalla riittää sitä nälkää, riittää sitä puristusta ja taisteluhenkeä tuohon loppuun saakka. Tulee yleensä nämä pelit voittamaan, niin riittääkö Ymkalla ihan viimeiseen asti? Ja sepä, niin sitten kun vielä Savolla on ihan 110 lasissa, koska ne tietää tämän tilanteen, että tästä pitää tulla tulos, jotta päästään sinne pudotuspeleihin, niin se näkökulma näiden joukkojen välillä, ne askelmerkit on niin kuin täysin päinvastaiset. Ymka on tosiaan varmistanut tuon oman paikkansa, nyt sitten lähdetään hakemaan vielä semmoista mukavaa, kivaa tatsia pudotuspeleihin, mutta Savo tarvitsee tuloksia. Se näkyy myöskin tällä hetkellä kentällä, että Savolla on kova intensiteetti ja saa nähdä sitten, että onko Ymkalla tosiaan nälkää vielä tässä niin kuin kunnolla lähteä taistelemaan vai repeääkö tämä ero sitten tuosta 1-0 vielä enempääkin tässä vielä ottelun aikana. Kohtahan tuo nähdään, 4 minuuttia ottelun avauserään jäljellä ja tässä on tietysti Ymkan paikat aika vähissä olleet. Roista saanut olla kohtalaisen rauhassa tuolla tolppien välissä. Nyt haetaan Krisutus.
Hipsuli pistää bunkan vauhtiin, korjaa Krisus Bahtaa jo täällä keskellä tällä hetkellä. Jugensson ei saa kiekkoa riistettyä, kiekko pitkänä päätyy, pitkään ei tule. Hipsuli hakee kiekko joukkueen kapteeni. Vaihdettiin siis kapteenin roolia tälle kaudelle. Kapteenisto vaihtui ja meni uusiksi Savo eSportsille ja hyvin tuntuu kulkevan, mitä joukkue on. Menossa on nyt ensimmäistä kertaa pudotuspeleihin Mr. Nipsulin johdolla, mutta vielä on matkaa sinne kuitenkin. Vielä ei pysty jalkaa nostamaan kaasulta, kun JM tulee sieltä. Mies, joka rankkaisi jo aikaisemmassa pelissä. Seuraava paikka tulee Mozia, hänkin maali tuohon ensimmäiseen kappaluun. Timo Simo takaa tolpalle. Näissä on vaaran paikat Savolla ja näissä pitää olla herenä. Nipsuli puolustaa kuitenkin hyvin ja taas tullaan vastaan. Juikensson, krisutus, Juikensson keskellä, ei pääse vetämään. Ja näin ollen ensimmäinen 20 kilometriä ollaan menty ja Ymkan kannalta tietysti aika heikko erä. 0 laukausta kohti maalia, 1-0. Savo johtaa. Tuosta nähdään vielä tuo maali uusintana. Nipsuli vettä tuossa. Ei tuossa käytännössä Penulla ei mitään mahdollisuuksia ottaa kiinni. Kato, mikä hyppy tulee myöskin tuossa. Hypätään tuon lämärin tieltä ja hieno ohjaus aivan sinne riman alle. Et siellä ollaan juuri niillä sijoilla Juikensson, missä pitää tuossa tilanteessa olla. Nähtiin siinä ensimmäisessä pelissä tänään, kun viivalta lähti laukaus. Silloin ei ollut hyökkäjä mailla eikä halmeilla, mutta tässä tilanteessa toimii toi tilanne niin kuin pitääkin. Mataa laukaus, tikkua väliin, eikä Penuhille mahdollisuutta torjua. Ja nyt sitten tietysti kun mennään matematiikkaa eteenpäin, toista erää mennään. E.A. Bunkam, kiekko maalin takana krisutuksella. Pääseekö tarjoilemaan maalin eteen? Yrittää sinne syöttöä. Kiekko kimppaa kuitenkin keskialueen puolelle. Nipsuli ei ota mitään riskejä. Hakee talonmiehen, joka onnistui tekemään Savon ainoa maalin tuohon ensimmäiseen peliin. E.A. Bunkka vieläkin ilman osumia tässä ottelusarjassa, joka on kyllä yllättävä, mutta varmasti on merkattu mies. Niin kuin ollaan monta kertaa nähty, Bunkalle ollaan saatu sellaisia one-timer-paikkoja, mutta siellä on jamo. Pari kertaa ottanut isoja blokkeja, jotka on isoja juttuja. Totta kai siellä on merkattu, että E.A. Bunkka 55 pinnaa tosiaan ennen tämän illan kamppailua, että hän on se pistemies numero yksi, että se pitää ottaa kiinni tuolla puolustuspäässä. Ja jamo etunenässä on ollut hyvin sitten E.A. Bunkan maalinteon esteenä, mutta saa nähdä sitten onnistuuko Kärkkäinen noilla isolla hauiksella vielä johdattaa omaa joukkuetta isompaan johtoasemaan. Syöttö, se menee harakoille, Juikensson saa vielä kiekon perattua Bunkalle uudelleen laukaussivu verkkoon. Tästä ei Savolle toista maalia tulemaan. Ja niin kuin tuosta matematiikasta uskasin jo puhua tuossa aikaisemmin, niin jos Savo voittaa tämän varsinaisella peliajalla, joukkueemme tulee pelaamaan Havu Gamingia vastaan ensimmäisellä kierroksella. Ymkämää tippuu siellä 7 vastassa Helsinki Retse. Ja Philadelphia tuolloin ottaa yhteen Pokersin kanssa ensimmäisellä rundilla. Siinä, jos näihin maaleihin jäädään, niin siinä on nuo pudotuspeliparit ensimmäisellä kierroksella. Samaan aikaan siellä tosiaan Zürich ja Jyp eSports käyvät omaa kamppailua. Korjaa Jyp Jyväskylä, tuo virallinen nimi taitaa mennä tuolle joukkueelle, mutta yhtä kaikki siellä Zürich johtaa 2-1 45 minuutin kohdalla, joten se tarkoittaa, tuo tulos tarkoittaa sitä, että Jyp vastoin kaikkien odotuksia on menossa putoamiskarsintaan Elitessä tällä kaudella, ja se on sitten kovaa rockia kyllä tuolle joukkueelle. Se on kovaa rockia tuolle joukkueelle, niin kuin puhuttiin tämän lähetyksen alussa, että tuolla nimin vahvalla kokoonpanolla pitäisi pystyä parempaan, mutta tällä hetkellä sveitsiläiset on ollut sitten Jyväskylää edellä, mutta nyt sitten tuomari mennään videotarkistukseen, katsotaan miten tässä käy. Var on huudettu, kyllä tietysti Juikensa painaa täydellä kaasulla kohti maaleja. Kyllä se ihan oikea hylkäys on, siellä tullaan niin vahvasti sylikymmä, että siinä ei Benulla ole mitään toivoakaan. Torjunta nyt painaa, JM karkoon, ottaako reittu? Okei, tarvitse ottaa mitään kiinni, kun talomies polkee kaverin etumatkan tuosta nyt sitten, ja näin oli pelastaa tämän läpiajon. Siinä oli ymkällä paikka tulla tasoihin, talomies. Hipsuli keskelle krisutukseen, todella matalalla tällä hetkellä Savon hyökkäys, ei ole mitään riskejä hyökkää suuntaan. 9 minuuttia ottanut toista erää jäljellä, tämä tulos riittää Savolle meidän 6. sijaan sarjataulukossa. Ja sekin tietysti Ymkan kannalta on se homma, että jos tässä nyt Ymka saa tasoitusmaalin ja mennään jatkoille, niin silloin Ymka on se joukkue, joka on sarjataulukossa siellä 6. Ja Savo ja Poker sitten ovat sijoilla 7 ja 8, joten siinäkin mielessämme isoja juttuja tässä nyt pelataan. Ja katsellaan, onnistuuko Ymkäsen tasoitusmaali tekemään ja minkä verran siihen löytyy nyt sitten sitä rutistusta vielä tuohon loppuun. 6,5 minuuttia toista erää on jäljellä ja IQ kannalta he totta kai kannustavat Ymkaa tässä. 2 maalia pitäisi Ymkan tehdä. Tuleeko ensimmäinen Mosiaan paikka? Savo blokkaa hirmuista taistelua. Krisu ei saa kiekkoa keskellä puolella. Mosia maali taakse, JM ja Hipsuli painaa
saa kiinni kuin yleinen syyttäjä ja Savo puolustaa. Kyllähän tässä tietysti muutama sellainen puolittainen paikka valkopaidoilla, mutta jos vertaa tuohon ensimmäiseen peliin, niin Savon puolustus huomattavasti tiiviimpää. Huomattavasti tiiviimpää, että Ymkalla on paikat vähissä, mutta jos miettii niin kuin Ymkan näkökannasta tätä, että riittääkö puristus, niin jos tällä hetkellä pelattaisi tämä peli siinä mielessä, että tämä ei olisi NHL Gamerin lähetys ja pelattaisi Timasin striimaamana tuolla Twitchin ihmeellisessä maailmassa, niin sitten vähän ehkä epäilisin sitä, että riittääkö puristus. Mutta se on ainakin varmaa, että aina kun päästään tänne isolle framille, isojen massojen eteen pelaamaan, niin jokainen pelaaja haluaa näyttää osaamistaan, niin se on tällä hetkellä myöskin niin kuin Ymkan semmoinen hyvä boosti, mistä lähtee hakee hyvää fiilistä, että nyt ollaan niin kuin NHL Gamerin lähetyksessä, ollaan tässä runkosarjan loppuvaiheessa, vaikka he eivät pelaa tuloksesta, mutta silti haluaa kuitenkin näyttäytyä kentällä kunniakkaasti. Ehdottomasti näin. Jälleen kerran kiekko saadaan puskettua tuonne Savo Esportsin alueelle. Se on vetopaikka Timasin loista syöttö ja Hehtari pystynyt laukkoon Mosiaa tällä hetkellä nyt sitten kiekkoa ohi maaliin. Timasi uudelleen muutama sekunti ja 2-0 vasta, mutta aika loppuu kesken ja vetoo. Se menee monta metriä Punkalta ohi maalin. EA Punkka edelleenkin maali pörssin vitonen ilman maaleja tänään. Se on kyllä yllättävää, mutta niin kuin on sanottu, niin Ymkä on kyllä pelannut hienosti nimenomaan EA Punkan aseettomaksi ja siellä ollaan ne kotiläksyt kyllä tehty tuohon paikkaan. Tuossa nähdään muuten verran Mosiaan loistava paikka. Mä kiekko reippaasti etukulmasta ohi, mutta niin kuin sanoin, niin Ymkä ei huonosti tänään pelaa. He on ehdottomasti ovat pistäneet kaverin peliä merkille. Ollaan tehty läksyjä ja nimenomaan tuo Punkan vaarallisuus maalinteon suhteen. Se on aivan selvästi ollaan otettu ylös. On otettu ylös, että Apunka ei ole ainakaan vielä itseään kirjoittanut maalintekijätilasta, mutta jotenkin on semmoinen fiilis, että onko sitten kenties hän, kuka sitten ratkaisee omalta osaltaan tätä hommaa, mutta tuossa nähtiin myöskin äsken eSportsin tarjoamana noita viimeisiä tilanteita, niin myöskin ohjauspaikka saatiin valkopaitojen toimesta, mutta siellä kuitenkin Roisto pystyy tuon tilanteen torjumaan, että tiukoissa hetkissä Roisto tällä hetkellä pitää omaa joukkuetta pystyssä ja nyt on viimeinen erä käynnissä ja isoista asioista pelataan, että ei muuta kuin nautitaan kyydistä ja katsotaan mitä kaukalossa tapahtuu. Jatkoon menijät ovat selvillä vajaan 19 minuutin kuluttua. Se on varmaa. Jos tässä mennään jatkoille, se on varmaa, että IQ on ulkona. Jos Savo voittaa, IQ on silloinkin ulkona. Mutta jos Ymkä tästä kampeaa itsensä vielä johtoon ja voittoon, niin Savo eSport sijalla 9. IQ jatkaa pudotuspeleihin. Seuraava kova tilanne sinne Savon maalille. Ustapari kuitenkin hoitavat. Sen jälkeen lähtee Punkka paahtamaan. Raivoa siellä oikealla kaistalla. Menettää kiekon. Ja hurjaa kamppailua keskialueella kiekosta. Ja kuka se nyt ottaa? Juikelson menettää. Punkka painaa Juikelsonille päin. Tämä kiekko kuitenkin nappaa nylän. Ymkä tulee. Oikea kaista, se on auki. Talomies ottaa syleilyyn. Krisutus painaa nipsulille. Ja nyt tietysti Savokin varmasti alkaa tässä kohtapuoliin varmistelemaan sitä johtoa. Ja nimenomaan vähintään yhtä pistettä. Ei tarvitse hirveästi ottaa riskejä hyökkää suuntaan. Punkka lähtee taklaamaan. Nipsu katkoo keskialueella. IQ:n elämänlanka alkaa olemaan ohut. Ensimmäinen vitonen on pelattu otteluna kolmannesta erästä. Ja Savo on kahdessa pisteessä. Ja mä sarjat alkoi kutossiassa kiinni vieläkin. Kohta tullaan näkemään se, kun Ymkä lähtee rakentamaan omaa hyökkäystä, niin Savo eSports, joka ainoa pelaaja oman siniviivan nurjalla puolella, jos siinä Ymkä pääsee tosiaan rauhallisesti kiekkoa kuskaamaan. Siihen nimittäin vetäydytään nyt kunnolla ja lähdetään tosiaan pelaamaan sitä edes yhtä pistettä, 13 minuuttia jäljellä. Tulee Ymkä sitten yli keskialueen erittäin syvälle. Mä lähtee tuosta Savo eSports träppäämään. Pitkä kiekko tästä ja aloitus menee mustapaitojen. Päätyy samaan aikaan Jyppää vastaan Zurich Lions. Jyppi on kaventanut 3-2. Ja paljonko siinä nyt on tilanne, että siellä on alle minuutti kellossa. Jyppi on kaventanut ja tullut maalin päähän. Siellä riittää jännitystä. Ja tietysti seurataan myöskin, miten Suomen joukkueiden käymää tuossa kamppailussa, kun pelataan karsintapaikoista. Jyppää voitolla olisi nyt sitten punnertamassa itsensä vielä tosiaan viivan paremmalle puolelle. Ja Zurich näillä lukemilla on sitten, tai niillä lukemilla olisi menossa karsintaan. Ja Savo hakee jo 2-0 osumaa tästä, mutta ei tule tulosta. On tämä kyllä melkoinen loppu vielä. Mä kaksi viimeistä ottelua runkosarjasta on meneillään. Ja minkälainen näytelmä tähän vielä saadaan? Aivan käsittämätöntä. 11 minuuttia. Ja mä IQ pureskelee kynsiä Juikelson. Punkalle ei vieläkään maalia. Nipsuli ei lähde vetämään. Punkka maali takana. Siellä on Juikelsonkin. Punkata viedään Karkkilla vasta loistavasti. 2-1. Nyt on paikka. Mosiaa painaa. Ja kuinka se tulee? 9.53 jäljellä ja Ymkä tasoittaa. Herranen aika, mikä loppu ja Savo eSports. Nyt on sitten jännät paikat.
onnistuuko Ymkäsen maalin tästä tekemään? Voi Jukran pujut, Oskari, mikä lopetus! Loistavasti tehty toi maali. Siellä nimittäin Mosja odotti siellä hyökkäyssinivalla jonkun tovin aikaa, että tuleeko se kova pystysyöttö sinne. Tulee kova pystysyöttö. 2-1 ylivoimatilanne. Tästä pitää Ymkan kannata tehdä maali ja sieltä pistetään komeasti kiekko pesään. Ja Savo vielä hengittää. Vielä hengittää vaivoin siinä pinnan päällä, mutta nyt siellä IQ-miehet varmaan sitten nostaa jo tuplahaukkaa ilmaan, koska Ymka tällä hetkellä pyörittää peliä ja siellä... Meneekö lopulta sisään? Var. Kyllä se taittaa maali olla, kuulkaamme. Näin se on. Joo. Savo Esports on menettänyt kaiken. Kyllä se maali on. Jälleen ohjaa JM-kiekon sinne Ylä-Elmeriin. Ja näillä lukemilla Savo Esports on ulkona pudotuspeleistä. Aivan käsittämätöntä draamaa. Tuosta nähdään vielä noita maaleja, mitä Ymkalta ollaan kolmanteen erään nähty. Aivan käsittämätön loppu. Ei mitään toivoa Roistolla ottaa näitä vetoja kiinni. Joona Muona on nyt sitten se kaveri, joka tällä hetkellä pitää IQ:ta pinnan yläpuolella. 2-1. Näin se kääntyy. Muutama minuutti sitten Savo oli menossa pudotuspeleihin. Käytännössä aika selvällä markkinoilla. IQ ulkona. 2 maalia muuttaa kaiken. Jälleen ohjausmaali ja kyllä oli niin nopea aikalisen kyllä Savo Esportsin coachilta tuo hätä. Että se saattoi vähän sitten allekirjoittanutta hämätä, että oli siinä katsoa, että näyttääkö siinä tuomari, että onko korkealla mailalla tehty. Mutta maali on maali ja nyt sitten peli on 2-1 ja 6 minuuttia 50 sekuntia on sitten Savolla enää aikaa tätä hommaa tasoittaa. Ja tasapelihän riittäisi. Saadaan kyllä aikamoinen loppu tähän, mutta Ymkä kyllä aika hienosti punnertanut jälleen rinnalle ja ohi. Juigelsson kiekkoon, vajaa 6 minuuttia Savolla aikaa. Maali pitää taikinoida, Juigelsson paahtaa vasenta laitaa. Saako syötä maalin eteen? Ymkamää käytännössä sumputtaa tuo keskustaja vähän. Samanlainen käsikirjoitus, tiedätkö Oskari, on tähän, mitä tuohon ensimmäiseenkin peliin kolmanteen erään. Ymkä vain sumputtaa maalin edustan ja tämä johtoasema se heille kyllä kelpaa. Juigelsson menettää maalin taakse, krisutus ei lähde karvaamaan. Hyvin pysyy viiva kiinni talon mielessä ja toimittaa sinne maalille. Eikä anna irtopaloja tällä hetkellä Penu lainkaan. 2-1 Ymkä johtaa ja Savo Esports on jäämässä ulos pudotuspeleistä. Ei voi olla totta. Pelin jälkeen jaetaan se Viaplay-koodimme. Risu Aita Viaplay ECL. Mennäänköhän tuonne chattiin, mikäli tuo arvon tämä kiinnostaa. Zürich tosiaan voitti Jypin, Jyppi on menossa karsintaan, Jyppi menee karsintaan, se on varma asia. Juigelsson, ja meneekö tästä nyt sitten IQ vielä ihmeen kaupalla pudotuspeleihin? Matematiikka tällä hetkellä on sellainen, että 2 minuuttia ottelua jäljellä, ja Savo on pullahtamassa ulos vielä pudotuspeleistä. Nipsuli painaa Punkan vauhtiin, Punkka ei maalia tähän ottelusarjaan ratkaisevana päivänä. Ja kyllä se dramaattista on, jos maalipörssin kärkiviisikossa heiluamme Savo Esportsin tähtilaituri ei maalia tee. Nyt se maalittomuus, se on maksamassa paljon. Krisotus ponkaa! Ja jälleen Ymkä sumputtaa. Huijakkaa. Viimeinen minuutti näillä lukemilla. Se on Savo Esportsin viimeinen minuutti elitessä tällä kaudella. Vieläkö löytyy punnerus? Nipsuli, talonmies Nipsuli ja metri kaupalla paitsiossa 47 sekuntia. Oskari, ei riitä happikohta. Joo, täytyy kyllä katsojille sanoa, että mulla on tässä suora kuvayhteys tuonne Jyväskylän pelaajat.comin studiolle, niin siellä Arttu ei edes kestä katsoa välillä tätä tilannetta. Hautoon käsiään. Kasvot käsiin, on niin jännittävä tilanne tällä hetkellä. 35 sekuntia vielä kertaalleen tulee Savo Esports. Krisutus Juigelsson, kiekon menetys, Mosjaa paahtaa JM:n kanssa toiseen päätyy, tuleeko maali, ei tule ratkaisua tästä vielä, Ea Bunkka, 20 sekuntia samalla aikaa, nyt on kiire, ja kyllä on Ymkan puolustus, loistavaa terästä siinä hyökkäys sinisellä Savolla, ei mitään asiaa, päätyy 15 sekuntia, viimeinen hyökkäys Savolta, ja tästä se maali pitää tulla, Nipsuli, krisutus, Juigelsson, kiekkoa maalille, pakko päätä, mikä torjunta, ei ole Leisson sentään! Meneekö se? Ei mene, vaan IQ menee jatkoon ja Savo on ulkona. Ei jumalauta, mikä loppu! Ei tällaista ole olemassakaan. Benu, hän on IQ:n suuri sankari tänään.
aikamoinen venytys tuohon loppuun. Vielä se pelattiin juuri sellaiselle kaverille, minkä Savo Esports olisi halunnut tuon hyökkäyksen pelata. Takatuopille pelataan, mutta Benu sanoi, että ei tänään. IQ on pudotuspeleissä ja Savo Esportsille rantapalloi. Ei se on, tulosta pitää kunnioittaa. Kaikki näytti Savon kannalta hyvältä vielä ottelun kolmannessa erässä. 1-0 johto lukemat, mutta sitten tulee Ymkä, räppäisee 2 maalia tähän ottelun viimeiseen erään. Ja näillä maaleilla Savon tarina, se päättyy tältä kaudelta lopulta runkosarjaan sijalle 9. 0 pinnaa tästä sarjasta. Näin se kuulkaa on vain uskottava. Aika sanattomaksi vetää kyllä. Sanattomaksi vetää tämä tulos. JM98 tosiaan 2 maalia upottaa Savo Esportsin HVT pudotuspeleistä. Tällainen lopetus sitten tälle kaudelle. Melkoisen draamaa nähtiin. On se kyllä raakaa. On se raakaa. Urheilu näyttää tällä hetkellä, tai elektroninen urheilu näyttää sitä raakaa ja sitä oikein hienoa puolta siinä mielessä, että pienestä se on kiinni. Tulosta pitää kunnioittaa ja Savolla näytti hyvältä. 40 minuuttia pelattu, johdetaan 1-0, mutta sieltä sitten tuli Joona Muone ja kumppanit jälleen ohjausmaalilla. Ja se tuli nopeasti, tasoitusmaali tuli ja siinä oikeastaan mä en ehtinyt edes puheita siirtää suurin piirtein sulle seuraavaa kertaa ollenkaan, kun jälleen rap välähti siellä Royston selän takana. Et se nopeasti suli se homma ja sitten ei saatu enää sitä tasoitusmaalia iskettyä, mutta meillä on pudotuspeli parit selville. Meillä on pudotuspeliparit selville, näin ollen Ymkämää kampeaa itsensä tuossa, niin kuin sanottu, niin sijalle 6, korjaa Pokkers, ei Goons, vaan Pokkers sijalla 7. IQ puolestaan säilyttää tuo 8 sijansa, kun Savo ei tuosta pisteen pistettä ottanut mukaan. Nyt jos meillä on tuo sarjataulukko laittaa ruutuun, niin käydään se läpi ennen kuin lyödään linjoja kiinni tältä päivältä. Ja siltähän se näyttää, niin kuin pitää näyttääkin. Vielä on tuo viimeinen kamppailu tuosta päivittämättä, mutta sillä ei mitään merkitystä ole näihin sijoituksiin. Sijoitukset ovat selvät. No tämän sentenssi. Jyväskylä kova eSports joutuvat putoamiskarsintaan, joten tietysti vaikka tuo Savo eSportsin viimeinen kierros, se on varmasti pettymys tuolla Savon porukassa ja voin sanoa kyllä, että se on pettymys, mutta yhtä kaikki isoin varmasti surkuttelu tällä kaudella Jyp Jyväskylällä. Toi on kova paikka kyllä tuolla nipulla joutua karsintaan, mutta sielläkin niin kuin käytiin tuossa äsken läpi tulosta, pitää kunnioittaa. Syrjin voitti tuon viimeisen pelin, ansaittu paikka heille tuonne eliteen seuraavalle kaudelle. Oskari, mitä mieltä pudotuspelipareista? Fila vastaan IQ, Hores vastaan Pokkers, Havu vastaan Ymka, Färjestad ottaa yhteen Kuusin kanssa. Kyllä toi pareista viimeisin, niin kuin toi runkosarjan sijoitukset, niin se on lähtökohtaisesti kaikista tasaisin. Et kyllä mä uskon nyt nopeasti, että Philadelphia harjaa IQn, Hores harjaa Pokersia, Havu Gaming ja Ymka tulee varmaan pelaamaan myöskin aika tasasta kiekkoa, mutta lopulta sitten isot on isoja, mutta toi on mielenkiintoinen pari, toi Färjestad Goons, että siellä muun muassa puolustajapelaaja Lehmann on pelannut erinomaisen kauden tuolla pakkipaikalla, ja Goons näytti tänään, että alkaa olla pudotuspelivire kohdallaan, niin tosta parista tulee kyllä herkullinen. Ja tietysti miettii, miten tuo viime kausi ja pudotuspelit menivät, niin mikäli tässä yllätyksiä ei tapahdu ensimmäisellä kierroksella, niin toisen kierroksen välierän vastustaja tulee olemaan Helsingissä vastaan Havu Gaming. Ja ei mennä vielä niin pitkälle, mutta jos niin kuin sanottu, jos ei yllätyksiä tapahdu, niin Retse ottaa yhteen Havun kanssa. Siitä tulee aika herkullinen palanen tuohon välierän, jos molemmat joukkueet ja kaikki nuo ennakkosuosikit sinne paikkansa viivät. No just näin, että se tahti vaan kiihtyy tästä, kuulee NHL Gamerin ystävät, että tässä lähetyksiä tulee hyvän tasaiseen tahtiin niin suomeksi kuin englanniksi ymmärtääkseni. Ja kannattaa pysyä haman loppuun saakka mukana. Nyt alkaa vasta sitten. Mä vihaan Arttu tuota termiä, että nyt alkaa vasta tosipeli, koska tosipelit on jokainen runkosarjan mittele, mitä nämä pelaa. Mutta nyt alkaa sitten nämä aikuisten leikit niin sanotusti, että nyt sitten nähdään hetken päästä kuka on kuka ja kuka nostaa kannua tällä kaudella. Se viikolla mä pudotuspeli starttaavat. Tältä illalta allekirjoittanut kiittää tästä matkasta. Tämä matka kyllä tältä illalta oli varsin mieleen painava. Jos joku ilta pitää valita, milloin pääsee selostamaan näitä pelejä, niin kyllähän se olisi kuin tämmöinen ilta. Runkosarjan päätöskierros ja mitä pelejä nähtiin, ison panoksen pelejä ja mitä päätöksiä, niin ei tämän paremmin voi oikeastaan runkosarjaa päättää. Kiitoksia myös omasta puolestani ja kuten todettua, niin vielä viimeistä kertaa kannattaa sitä Viaplay ECL sinne kirjoittaa, ellei sitä ole vielä arvottu, niin tähän lähetyksen päätteeksi. Mutta kannattaa pysyä mukana. Pudotuspelit starttaa ihan kohta ja
NHL Gamerin sosiaalisen median kanavissa varmasti tiedotaan myöskin tulevista lähetyksistä. Juurikin näin. Allekirjoittanut kiittää myöskin tästä illasta, ei muuta kuin ensimmäinen viikon pudotuspelejä kohden. Moikka moi! Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa.